Tervetuloa Leader-foorumiin tänne Limingan lakeustalolle. Ja lämpimästi tervetuloa myös kaikille streamin kautta mukana oleville. Tänään puhumme tosiaan maaseudun tulevaisuudesta, Leader-toiminnasta ja siitä, miten varmistamme, että paikallinen kehittäminen säilyy vahvana myös tulevaisuudessa. Erityistä tässä tilaisuudessa on se, että sen ovat ideoineet ja suunnitelleet Pohjois-Pohjanmaan ja Kainuun Leader-ryhmissä toimivat nuoret, eli me. Minun nimeni on Jaakko Jurvelin ja minä toimin Nousevan rannikkoseudun Leaderin nuorisotyöryhmässä. Oikein lämpimästi tervetuloa minun puolesta. Tervetuloa minunkin puolestani. Minä olen Luna Sassi ja olen mukana Oulun seudun Leader nuorisotyöryhmässä. Ennen kuin aloitetaan, niin halutaan nostaa esiin turvallisemman tilan periaatteet, jota noudatetaan kaikessa toiminnassamme. Tavoitteena on, että jokainen voi osallistua keskusteluun omana itsenään ilman pelkoa syrjinnästä tai häirinnästä ja että tilaisuus on avoin, kunnioittava ja yhdenvertainen kaikille. Mutta takaisin itse päivän sisältöön. Tänään käymme läpi Leader-toimintaa eri näkökulmista ja päätämme tilaisuuden paneelikeskusteluun. Lähdetään liikkeelle johdannolla. Mitä tapahtuu Leader-rahoituskentällä tällä hetkellä? Viime vuoden heinäkuussa EU-komissio antoi esityksestä tämmöisestä uudesta pitempiaikaisesta rahoituskehityksestä. Ja tässä komission esityksessä tätä kokonaisbudjettia joustettiin aika paljon tai tehtiin paljon joustavammaksi jäsenvaltioille. Maatalouspolitiikan rahoitusta mylvättiin kanssa aika paljon ja esimerkiksi tätä meidän 30 vuotta nyt vakiintunutta Leader-toimintaa ollaan muuttamassa aika paljon. Se siirretään tämmöisestä korvamerkitystä rahastosta tämmöiseen suurempaan tulosperusteiseen kehykseen, jota sitten hallinnoidaan kansallisella tasolla. Voi siis olla, että tulevaisuudessa tätä meidän Leader-toimintaa ei ole tai on merkitysti erillä tavalla. Ja se, että tälle meidän rahoitukselle ei ole osoitettu mitään tämmöistä kiveen hakattua minimiosuutta, saa vähän ajattelemaan, että ollaanko meille tällä hetkellä myymässä venettä ilman tulppaa tai autoa ilman moottoria. No, minkä takia meille tämä Leader-toiminta on sitten niin tärkeää? Kansallisesti se on maaseudun kehittämisen ykköstyökaluja ja nimenomaan työkaluja. Sillä työkalulla paikalliset toimijat kullakin alueella pystyy ja saa mahdollisuuden neuvontaan ja toteuttaa omaehtoisia osallistavia projekteja sen kunkin alueen hyväksi. Eli tämä kaikki tehdään tosi paikallistoimija lähtöisesti alhaalta ylöspäin. Ja se on Suomessa työkaluna hyvin ainutlaatuinen. Sellaista ei ole toista. Se vastaa nykyään syrjäseutujen palveluista, kulttuurista, liikuntamahdollisuuksista ja oikeastaan monella tavalla myös elämästä. Ja jos se jätetään pois tai sitä heikennetään merkittävästi, niin mitä näille syrjäseutujen palveluille oikein tapahtuu? Se muutos saattaa olla hyvinkin merkittävä. No minkä takia nyt on oikea aika toimia? Tämä EU-komission ja EU-parlamentin väliset neuvottelut tästä isosta kehyksestä kiihtyy nyt vuonna 2026. Ja Euroopan neuvosto on ilmoittanut, että se haluaa saada nämä neuvottelut päätökseen tämän vuoden loppuun mennessä. Ja kun nämä neuvottelut näistä isoista budjettipoliittisista linjoista ja luvuista on tehty, niin sen jälkeen näitä pieniä osakohtia on hyvin vaikea enää neuvotella. Ja mikäli niin toteutuu, että ne esitykset menee sellaisena läpi ja tulevaisuudessa päätetään kansallisesti Leader-toiminnasta, sen rahoituksesta ja vuosittain, niin mä haluan, että tämä viesti menee ainakin tästä päivästä kansanedustajille ja niille päättäjille, jotka on luomassa sitä strategiaa, miten tätä maaseudun kehittämisen rahoitusta tulevaisuudessa jaetaan. Kiitos. Kiitos Elmerille alustuksesta. Seuraavaksi otamme yhteyttä etänä olevaan keskustan kansanedustajaan Hanna-Leena Mattilaan. Vuoksi, että arvostan tosi paljon, mitä tällä Leader-rahoituksella tai Leader-toiminnalla saadaan aikaa ja tosiaan tällä meidän alueella, eli Nousevan rannikkoseudun alueella. Että tämä toiminta, mitä tehdään esimerkiksi nyt tässä Nousevan rannikkoseudun toimesta, niin se kokoaa nuoria yhteen, antaa semmoista mielekästä, järkevää tekemistä,
on mahtavaa nähdä, että joku semmoinen hanke, joka ihan sieltä ruohonjuuritasolta nousee, olipa se sitten joku kotipaikkakunnan, jonkun kyläkunnan, vaikka laavu tai joku muu retkeilypaikka, tai sitten jonkun tämmöisen kylätalon remontointiin, keittiön kunnostukseen oleva raha tai joku tämmöinen liikuntapaikka, lasten leikkipaikka, mitä näitä on ollut, tai yrittäjyyteen liittyvää, voidaan joku työkalu hankkia tai joku semmoinen, joka kuitenkin edistää sitä pienyrittämistä tai saa siihen, se on se tarvittava kipinä, että saadaan sitä toimintaa aikaiseksi, niin mä ajattelen, että tällä on niin kuin valtavan suuri merkitys, niin kuin varsinkin tämmöisestä maailmanajassa, kun että tämmöinen niin kuin paikallinen toimiminen, se, että mennään ihmisten ilmoille, tehdään yhdessä kivassa porukassa mielekkäitä niin kuin aikaansaannoksia, niin tämä tuo sillä tavalla semmoista lohtua tässä ajassa, koska me kaikki ihmiset niin kuin kaivataan semmoisia mielekkäitä tekemisiä ja tekemisen aiheita, niin koen, että tämä teidän tekemä työ on mitä tärkeimmästä päästä. Ja tietenkin kun ujostelematta sanon, että olen keskustan kansanedustaja ja meidän ryhmässähän on tärkeää se, että olisi elämää ja elinvoimaa kylillä, ei pelkästään näistä kasvukeskuksista, vaan sitä, että olisi kun tässä äskeisessä puheenvuorossa käytettiin sanaa syrjäkylä, mutta puhutaan tämmöisistä maaseutupaikkakunnista ja maaseutualueista, mutta myös kyllä niiden maaseutupaikkakuntien kylistä, joissa tahtoo olla se semmoinen isompi trendi, on ollut jo pitemmän aikaa tämä kaupungistuminen. Toisaalta sitten tämä ajan henkihän on se, niin kuin me tiedetään, että kun meillä valitettavasti lasten määrä vähenee, niin tahtoo olla sitten, että se elinvoima pikkuhiljaa hiipuu sitten niiden nuorten perheiden toimesta sieltä kyliltä ja se johtaa sitten valitettavasti siihen, että monetkaan kyläkoulut, niille ei ole mahdollisuutta jatkaa. Se ei ole niin kuin teidän keskustalaisen ideologian mukaista, että niin tämmöistä keskittävää ja lopettavaa politiikkaa tehdään. Ja siinä mielessä niin kuin tämä nousevan rannikkoseudun kaltainen toiminta taistelee ikään kuin tätä kaupungistumiskehitystäkin vastaan, että saadaan semmoisia mielekkäitä, kivoja kylien elinvoimaa ylläpitäviä asioita sitten sinne. Toki kaupunkilaisetkin pääsee niistä nauttimaan, että jos ajatellaan esimerkiksi tämmöisiä retkeilykohteita, joihin on pystytty panostamaan, niin kyllähän ne on myös sitten kaupunkilaistenkin käytössä. Oli kiva kuulla, te itse nostitte tosiaan tuon rahoitusasian äsken esille, ja tämä on minunkin käsitys, että tässä nyt kannattaa kyllä sitten meidän kansallisten edunvalvojien olla aika kärppänä, että pärjätään sitten niissä neuvotteluissa. Tämä nykyinen rahoituskausi muistaakseni joutunee ensi vuoteen saakka. Eli nyt on tosiaan käynnissä sitten ne ratkaisevat neuvottelut, että niin pystytään sitten varmistamaan tämä näin, että pystytään sitten myös sitten tätä meidän omaa kansallista rahoitusta ja kunnat kanssa pystyy sitten osallistumaan tähän toimintaan. Mutta omalta osaltani ihan varmasti haluan pitää teidän puolia ja tiedän, että oma viiteryhmäni niin pitää varmasti tosiaan teidän puolia. Ja aikaansaannokset on niin vahvana muistutuksena tällä meidän alueella, että miksi tätä toimintaa kannattaa jatkuvastikin olla tukemassa ja puolustamassa. Kiitos Hanna-Leena Mattila tästä puheenvuorosta, että ihan mahtavaa, että saatiin yksi kansanedustajakin tänne kiireiden keskeltä mukaan meidän foorumiin. Mutta sitten ainakin seuraavaan aiheeseen. Leader-työ perustuu vahvasti paikalliseen päätöksentekoon. Seuraavaksi sitten kuulemmekin, miten hallitukset käytännössä toimivat ja millaisia päätöksiä niiden kautta oikein syntyy. Tervetuloa Nouseva rannikkoseutu ry:n, eli kavereiden kesken Norsun, hallituksen puheenjohtaja Päivi Kennilä sekä hallituksen jäsen Salla Mertala sekä Norsun toiminnanjohtaja Riikka Hautala. Mä oon tosiaan Hautala Riikka, Norsun toiminnanjohtaja. Ja mä oon Päivi Kennilä, Norsun puheenjohtaja, ja oikein paljon tervetuloa kaikille munkin puolesta ja kiva, kun olette täällä. Kiitos meidän nuorisotyöryhmille järjestämisestä, aivan mahtavaa. Mertalan Salla Lumijoelta ja hallituksen jäsen Nousevassa rannikkoseudussa ja edustan noita maaseudun asukkaita. Eli Leader-toiminta on sen lisäksi, että se on rahoitusta, niin sehän on myös paljon muuta, mistä kuullaan tänä päivänä sitten paljon.
Eli se on muutakin toimintaa, sitä paikallista kehittämistä ja se on sitä neuvontaa, sellaista rinnalla kulkemista, että meillä ei tarvitse kenenkään niin kuin osata tehdä valmista hakemusta sitä rahoitusta varten, vaan me oikeasti ollaan mukana kehittelemässä niitä ideoita, auttamassa siinä hankesuunnitelmien teos, autetaan ihan miten se sinne hyrrään se hakemus tehdään, eli me ollaan siinä matkalla koko ajan mukana. Ja kaikki rahoituspäätökset meillä tekee hallitus, eli sen takia me toimiston työntekijät, me voidaan olla niin vahvoja rinnallakulkijoita, koska me ei tehdä niitä päätöksiä, niin me voidaan olla siinä hakijan tukena, auttaa tekemään paras mahdollinen hakemus ja sitten meidän hallitus tekee kaikki ne päätökset, että mitä me rahoitetaan. Meidän hallituksen tärkeä elementti on se kolmikantaperiaate, eli meillä on 1/3 sitä julkista tahoa edustavia jäseniä. Sitten meillä on 1/3 yhteisöjä edustavia jäseniä ja sitten 1/3 ihan niin sanotusti tavallisia maaseudun asukkaita, jotka ei ole mukana siellä julkisessa päätöksenteossa eikä ole mukana siellä yhdistysten hallituksissa. Ja sillä kolmikannalla on tarkoitus varmistaa se toiminnan avoimuus ja tasapuolisuus, se, että meillä tulee tosi monennäköisiä näkökulmia siellä hallituksessa esillä. Meillä on aina asiantuntemusta, oli hakemus minkälainen hyvänsä, niin joku tietää toimijan, joku tietää sen toiminnan ja meillä on oikeasti se paikallinen näkemys siihen, että mihin ne rahat kannattaa sijoittaa, että saadaan parhaat mahdolliset tulokset. Ja sitten meillä on se hallituksen vaihtuvuus sillä, että 6 vuotta saa olla hallituksessa, niin silläkin tavallaan taataan, että se porukka siellä koko ajan pyörii ja pysyy semmoista uutta näkökulmaa aina ja sitten kuitenkin se on aika pitkä aika sillä se 6 vuotta, että jokainen kuitenkin pääsee todella syvälle, mikä se, niin kuin se liiderin ydinajatus on. Eli tosiaan hallituksena tehdään liiderryhmän päätökset. Meillä on sellaiset valintakriteerit, jotka strategian yhteydessä on laadittu ja aina sitten laitetaan niitä hakemuksia niin sanotusti paremman järjestykseen, pisteytetään, että millä tavalla ne sinne meidän linjauksiin ja kriteereihin istuu. Ja hallituksena tosiaan päästään sitten myös päättämään rahoituslinjauksista ja tukiprosenteista. Toki on myös semmoisia niitä yleisiä linjauksia, mitä noudatetaan, mutta alueellisesti tätä linjaustyötä tehdään oikeastaan muutenkin kuin sen strategian luomisen yhteydessä, vaan ihan siinä jatkuvassa toiminnassa seurataan aika tarkastikin erilaisia trendejä, että minkälaisia hakemuksia tulee ja mitä siellä meidän elinkeinoelämässä tapahtuu alueella ja sitten myös noissa yhdistystoiminnassa ja muuta. Ja silloin tällöin sitten ihan vaikka kesken toimintakaudenkin joudutaan tekemään uudenlaisia linjauksia ja tarkastelemaan. Maailma muuttuu ja hakemukset muuttuu, niin meidänkin täytyy tarkastella aktiivisesti sitä meidän omaa toimintaa ja reflektoida, että onhan se tarkoituksenmukaista siinä alueella. Ja jokainen hakemus käsitellään puolueettomasti ja päätetään, että myönnetäänkö sille rahoitusta vai ei. Ja hallitus ei ole semmoista edustuksellista päätöksentekoa, vaan oikeasti semmoista aktiivista osallistumista siihen meidän alueen kehitykseen. Eli meillä on jokaisella alueella hyvin toimivat hallitukset siinä mielessä, että ei niin sanotusti kärjistetysti sanottuna kerätä rivejä sinne CV:hen, vaan ihan oikeasti ollaan kiinnostuneita siitä maaseudun tilanteesta ja maaseudun kehittämisestä ja siitä, että pystytään tukemaan, koetaan tämä meidän liiderin tarkoitus älyttömän tärkeäksi ja saadaan sillä edistettyä meidän alueiden elinkeinoja, elinvoimaa ja hyvinvointia. Ja tosiaan aina pohditaan tarkoituksenmukaisesti sitä sitten, että mitkä niistä hankkeista ja hakemuksista on sellaisia, jotka viestää meidän alueen kehitystä tehokkaimmin eteenpäin ja käytetään, niin kuin Riikka tuossa sanoikin, niin sitä paikallistuntemusta hyväksi. Eli tiedetään sitten, kun meillä esimerkiksi ei saada tietenkään vääristää alueen kilpailua, niin sitten aina siinä porukassa kun on jokaiselta alueelta siinä ihmisiä, niin tiedetään, että onko siellä nyt vaikka liikuntapalveluita tai kukkakauppoja tai erilaisia toimijoita sitten niin paljon, ettei pystytä tukemaan sitä kautta tai muutoin. Ja ei olla viranomaisia tietenkään, joten elinvoimakeskus sitten tekee ne viranomaispäätökset sen meidän päätösten jälkeen. Ja tekee sitä laillisuusharkintaa myös, eli varmistaa sitten viime kädessä sen, että ei ole lakien eikä asetusten vastaisia ne meidän päätökset. Ja LEADER-ryhmät hallinnoi sitä kuntarahaa, ja se maksetaan myös sitten sieltä LEADER-ryhmän toimesta, ja sitten sitä EU- ja valtion osuuksia maksetaan sieltä valtion kassasta. Mutta rahoitukseen liittyvissä asioissa tosiaan toimitaan sen virkavastuun alaisena ja meillä on tietenkin salassapitovelvollisuus ja kaikki, jotka hallitukseen valitaan, niin kirjoittaa sen salassapitosopimuksen ja että ei sillä tavalla sitten kylillä juoruilla niin sanotusti, että minkälaisia hakemuksia on ollut ja mitä hallitus on niistä vaikka keskustellut ja erityisesti tässä vielä haluan nostaa sen keskustelun tärkeyden, koska niin kuin kävi ilmi, niin meillä alueella on paljon
toimintaa ja kaikenlaista. Ja se on tosi tärkeää tässä meidänkin hallitustyössä, että meillä on hallituksessa ihmiset, jotka pystyy niitä mielipiteitä niin sanotusti muodostamaan ja perustelemaan ja uskaltaa tuoda se oman kantansa ilmi, että aivan valtavan hedelmällisiä keskusteluita puolesta ja vastaan sitten saadaan monesti näissä aikaiseksi, että jokainen saa hoksata erilaisia näkökulmia ja pohtia asioita hyvinkin laaja-alaisesti, että saadaan mahdollisimman hyviä ja reiluja päätöksiä aikaiseksi. Ja totta kai jääviyskysymykset sitten ihan normaalisti hallitustyöskentelyssä ja luottamustoimissa kun ollaan, niin esteellisyyteen riittää se, että puolueettomuus on voinut objektiivisesti ajatellen saattanut vaarantua ja sitten ilmoitetaan esteellisyys eikä osallistuta ollenkaan sen asian tai pykälän käsittelyyn sitten, jos esteellisiä ollaan. Ja missään nimessä se, että vaikka LEADER-ryhmän hallitus ei jotakin hanketta pystyisi vaikka tukemaan, niin se ei tarkoita sitä, että me ei koettaisi sitä meidän alueelle tärkeäksi tai se olisi meidän mielestä jotenkin huono idea tai sitä ei kannata toteuttaa, mutta meitä ohjaa ne tietyt linjaukset ja meidän täytyy viime kädessä aina noudattaa meidän mielipiteistä 5 niitä meidän linjauksia ja tosiaan harkita aina, että mikä on kokonaisuudessa ajatellen meidän alueelle sitten parhaita ratkaisuja. Tosiaan Pohjois-Pohjanmaalla on käytettävissä vuosien 2023-2027 29 miljoonaa euroa. Hakemuksia on tullut nyt huhtikuun puoleen väliin mennessä 1944 kappaletta ja ne on tuplaantunut viime kauteen verrattuna. Eli tässä nähdään, että kun on ollut pysyvyyttä sillä työllä, niin on myöskin sitten se tieto kasvanut siitä, että tätä rahaa voi hakea. Suuri osa yrittäjistä ja tuen saaneista on ollut tosiaan tyytyväisiä ja ovat pystyneet laajentamaan tätä uusille markkina-alueille omaa toimintaansa. Ja tosiaan 30 vuoden aikana on luotu useita kymmeniä tuhansia uusia työpaikkoja. Hanketukien kautta on rahoitettu hyvin erilaisia kehittämistoimia. Näistä lisää Riikka kertoo tuossa myöhemmin. Ja näiden hanketukien toteuttajista puolet on vastannut, että harrastusmahdollisuudet on lisääntynyt alueella ja että tulevaisuuden näkymät on parantunut, toiminta on kehittynyt ja uusien tapahtumien myötä on tullut sitten uutta elinvoimaa sinne alueelle ja yhteistyö eri toimijoiden välillä on lisääntynyt. LEADERin avulla on tehty tosiaan keskimäärin 22 harrasteretkeily- ja liikuntapaikkaa jokaiseen kuntaan ja kaikkien LEADER-hankkeiden toteuttajat suosittelivat LEADER-tuen hakemista muillekin. Asiakaspalvelusta 9,5. Pohjois-Pohjanmaan LEADER-ryhmän on rahoittajaroolinsa lisäksi myös vahvoja kehittämistahoja. Eli useimmissa ryhmissä on koordinointi tuonne ESC-rahoitukselle ja toteutetaan näitä erilaisia Erasmus Plus-hankkeita. Ja on koulutuksia myös ihan työntekijöille että sitten nuorille sitä kautta tarjolla hyvinkin laajasti. Sitten jokaisella ryhmällä on omia pienempiä rahoitusmuotoja, kuten seniori-, yhteisö- ja yritysstartti-LEADER-tuet. Ja kaikilla ryhmillä on käytössä tuo nuoriso-LEADER-rahoitus, ja näistä nuoriso-LEADER-rahoituksistahan meillä päättää tuo nuorisotyöryhmä, jotka myös kaikilla alueilla on, ja heidätkin koostetaan sillain, että jokaiselta paikkakunnalta on oma edustus. Ja myöskin nuoret on mukana meidän hallituksessa. Eli monissakin asioissa pyydetään myös lausuntoa nuorisoryhmiltä, että mitä he ovat mieltä jostakin hakemuksesta, mikä meille on tullut. Mutta tässä on hiukan paikallisia esimerkkejä, että mitä ihan käytännössä sitten ollaan rahoitettu. Hailuoto on meillä tosi aktiivinen toimija, että vaikka meidän kunnista vähiten asukkaita, niin he suhteessa asukaslukuun eniten hyödyntää LEADER-rahoitusta. Eli siellä on esimerkiksi Hailuodon Panimo, tuttu toimija, niin saanut alkutaipaleilla meiltä rahoitusta. Kujalan Herkku tekee myös niitä löökikastikkeita, niin myös heitä ollaan rahoitettu. Sitten on se pääkauppa, missä toimii kesäisin aina se osuuskunnan myymälä ja siellä on taidenäyttelyjä ja muita. Ja Anni Rapinojan ateljeessa ollaan kanssa oltu rahoituksessa mukana, eli Annihan on hyvin kansainvälisesti tunnustettu taiteilija. Itse asiassa tässä ihan vieressä on Limingan uusi eläinlääkäriasema. Saatiin olla siinäkin mukana ja nähtiin, että tosi tärkeää tuoda enemmän tänne meidänkin alueelle näitä eläinlääkäripalveluja. Paljon rahoitetaan erilaisia lähiliikuntapaikkoja Limingassa, muun muassa Tupos ja Alatemmes. Liminganlahden luontokoulu, siinä ollaan oltu mukana ja aikanaan myös yhtä lintutornia ollaan rahoitettu.
Sitten rahoitetaan myös erilaisia tapahtumia, eli Limingas on toi Suurlimingan markkinat, ja sitten lasten maaseutunäyttely on ollut Limingan ja Lumijoen yhteinen voimanponnistus. Lumijoella tuli jo 2015 vuonna Suomen pohjoisin padelkenttä, eli siinä Lumijoki oli edelläkävijä ja päästiin sitä myös rahoittamaan. Hirvas-areena on tosi monipuolinen yhdistelmä kylätaloa ja lahtivajaa, eli se on aika ainutlaatuiset toiminnot saatu samaan tilaan, en tiedä meidän alueelta muuta vastaavaa. Sitten on katusählykaukaloa, koirahoitolaa. Pyhäjoella on tehty myös tosi pitkä koko kunnan kattava retkeilyreitistö, ja Pirttikosken kylätalo, se on kehitetty, siitä lakkautui kyläkoulu aikanaan, niin siitä tehtiin sitten tämmöinen kylän toiminnallinen keskus. Parhalahti on aktivoitunut tosi paljon viime vuosina. Sinne on useita erilaisia luonnon virkistysalueita nyt rahoitettu. Sitten Raahes on tapahtunut tosi paljon. Langin kauppahuone oli alkuaikoina meidän mukana. Nyt he ovat jo sen verran iso toimija, että nyt asioivat sinne elinvoimakeskukseen suuntaan. Eli siitä löytyy monesti tämmöisiä kasvutarinoita, että lähdetään jostain pienestä hyvästä ideasta ja sitten se kasvaa aika isoksi valtakunnallisestikin tunnetuksi matkailukohteeksi. Kinosalonki Sofia toi elokuvakulttuurin Raaheen takaisin. Siellä on tosi monipuolisia elokuvanäytöksiä ilmaiseksi ja muuta kulttuuria. Mustan sauna on siellä Raahen merenrannalla, meidän alueen ensimmäinen yleinen sauna. Raahen teatterin matkassa ollaan oltu pitkään mukana. Lampinsaaressa kanssa kyläkoulu aikanaan lakkautettiin, niin siihen tuli Kunnarin kartano. Siellä on erilaista leirikoulutoimintaa ja sitten sitä ihan paikallisten kaiken näköistä aktiviteettia ja yritystoimintaa tosi monipuolisesti. Vihanin kinttupolkureitistö on yli 100 kilometriä pitkä reitistö. Siikajoella on tosi aktiivista kylätoimintaa. Siellä on paljon erilaisia kotiseutuja ja kylätaloja, niiden kunnostusta rahoitettu. Merenrannat on aika tärkeitä meidän alueella, niin Tauvoa ja Varassaikkaan molempiin saadaan parannettua palveluja, eli tulee uudet kioski kautta huoltorakennukset. Toinen taitaa ehkä olla jo valmiinakin ja toinenkin tänä kesänä valmistuu. Pehkolan mallastamo on semmoinen erikoisuus, Suomen ainoa pienmallastamo, eli tosi tärkeä rooli siinä paikallisen viljan matkalla sinne paikallispanimoillekin ja tekevät muitakin tuotteita kuin panimoiden tarvitsemia, mutta tosi hieno paikallinen ketju siinäkin saatiin aikaan. Ruukista löytyy myös Formula Karting rata, eli siellä ollaan oltu mukana. Sitten Tyrnävällä on myös monia kohteita, pump track ratoja, luontopolkuja, Uuden perunan juhlaa. Mutta nyt sain aikamerkin, että aika juoksee, niin mennäänpä tähän uuteen ohjelmakauteen. Hyvin tuli alustuksessa jo esille, että miksi täällä ollaan, miksi ollaan huolissaan. Olen mukana valtakunnallisissa jaostoissa, missä keskustellaan tosi paljon uuden ohjelmakauden valmistelusta ja siitä aidosti ollaan nyt huolissaan, että saako tämmöinen LEADER-rahoitus yhtä laajaa jatkoa tulevaisuudessa. Eli nyt oikeasti täytyy kovasti vaikuttaa. Me tarvitaan kaikkien viestiä sinne kansanedustajille, poliittisille muille päättäjille, että siellä oikeasti sitten kun niitä asioita laitetaan paperille, mikä pitäisi tapahtua ensi vuoden kesän mennessä, niin he muistaa myös nämä paikalliset pienet toimijat, että sitä rahoitusta ei jaeta vain isoille toimijoille. On esimerkiksi vertailtavissa, että näistä isoista rakennerahastoista niin 7 yksittäistä toimijaa saa yhtä paljon rahoitusta kuin koko LEADER-toiminta Suomessa. Ja ihan varmasti kaikki tietää, että 1000 pienet toimijat saa enemmän aikaan kuin 7 isoa toimijaa. Ja siis LEADERhän on maaseutualueiden merkittävin ja lähes ainut rahoittaja just niille pienille ruohonjuuritason toimijoille, jotka tekee oikeasti niitä tekoja, jotka näkyy meidän jokaisen elämässä heti. Ei joskus 10 vuoden päästä, vaan heti. Ja se, että me saadaan oikeasti kaikki alueet pidettyä elävänä, niin kyllä se vaatii sellaista toimintaa, minä paikalliset ihmiset saa itse päättää, mitä me tarvitaan. He saa itse rahoitusta toteuttaa niitä asioita ja he saa paljon suuria asioita aikaiseksi. Ja näinä aikoina kyllä se on tosi tärkeää, että meillä kaikki alueet on ihan näiden varautumisen ja kriisiasioidenkin puitteissa pysyy asuttuina. Kiitos Päivi, Salla ja Riikka. LEADER-päätöksenteko todellakin nojaa sinne paikallisiin ihmisiin, joilla on vahva aluetuntemus ja alueen kehittämistarpeista. Mutta seuraavaksi päästäänkin sitten äänen tapahtuman järjestäjät. Nuoret eivät ole vain tulevaisuus. Me olemme toimijoita jo tässä ja nyt.
Nuorisotyöryhmät tuovat liiderin uusia näkökulmia, energiaa ja tekemisen tapoja, ja meillä on vahva halu vaikuttaa siihen, että liiderryhmillä on mahdollisuus toimia meidän nuorten kanssa myös tulevaisuudessa. Tervetuloa jälleen mikin varteen Oulujärvi liiderin nuorisoryhmästä Elmeri Kyllönen ja hänen kanssaan Venla Kemppainen ja Veera Karjalainen. Moi kaikille. Mä oon Venla Kemppainen, Oulujärvi liiderin nuorisotyöryhmän puheenjohtaja. Ja mä oon edelleen Elmeri Kyllönen, nuorisotyöryhmän varapuheenjohtaja. Ja mä oon Veera Karjalainen, ihan vaan jäsen. Nyt puhumassa teille meidän nuorisotyöryhmien merkityksestä, meidän voimasta ja miten me vaikutetaan kunkin alueen yhteisöihin ja miten tämä toiminta vaikuttaa ihan meihin. Täällä taululla näkyy jonkun verran näitä lukuja, eli vuonna 2023 alkaen niin pelkästään Kainuun ja Pohjois-Pohjanmaan nuorisoliiderryhmissään on rahoitettu näitä nuorisoliider-projekteja yli 160 000 eurolla. Hakeneita on ollut noin 2500 ja nuorisotyöryhmissä mukana on ollut yli 200 nuorta. Ja tässä kohtaa kannattaa huomioida se, että niin ikään kuin Pohjois-Pohjanmaa on ollut aloittamassa tätä nuorisoliider-toimintaa, niin näitä nuorisoliider-ryhmiä on nykyään kaiketi 47. Ja tässä on siis mukana vain 7. Ja me ollaan kaikki 3 tänään Oulujärven nuorisotyöryhmästä, ja me puhutaan aika paljon meidän omasta perspektiivistä, mutta mä uskon, ja mitä luvutkin puhuu toteen, on se, että täällä Pohjois-Pohjanmaalla jo pelkästään se toiminta on moninkertaisesti isompaa, ja ne vaikutukset on samanlaisia ja aika paljon isompia. Tästä 160 000 eurosta suunnilleen, niin meidän alueella näitä projekteja rahoitettiin noin 6 600 eurolla viimeisen 3 vuoden aikana. Ja tässä taululla näkyykin itse asiassa näitä meidän hankeesimerkkejä, mitä ollaan toteutettu. Ja haluuko jompikumpi teistä kertoa näistä hankkeista ja kuinka paljon näitä on esimerkiksi tehtykin lisää? Joo, tosiaan meillä on ollut tosi paljon hankkeita 3 vuoden aikana. Meillä on ollut kesäkahvilaa, jota nuoret juuri toteuttaa. Pihatoihin erikoistunut yritys, ja se kertoo siitä, että myös sellaista toimintaa tarvitsee meidän halliprojekti nuorisoyhteistyölle ja menestynyt leipoja. Ja näitä monia muitakin ollut. Ollaan järjestetty moottoripajatoimintaa, koska se on tosi toivottu ainakin meidän alueella ollut. Kiitos Veeralle. Ja kun me lähdetään miettimään ihan ensimmäisenä, että minkälaisia mahdollisuuksia tällä nuorisoliider-toiminnalla on. Tämä on koko leader-toiminnan ohella hyvin merkittävä työkalu juuri nuorelta nuorille toiminnalla. Eli alueen nuoret tällä leader-mahdollisuudella jakaa sitä rahoitusta ja mahdollisuuksia sen alueen nuorille heidän omista tarpeistaan. Meidän alueella Oulujärvi Leaderissä vähän vuodesta riippuen meidän työryhmässä on ollut yli 10 nuorta. Koko leaderin tapaan niin tähän on siis hyvin kustannustehokas järjestelmä. Eli se, että hyvin pienillä rahoituksilla voidaan saada ihan merkittäviä yrityksiä aikaa. Sitten vähän pohjatakseni sitä, että miten tämä on meihin itteemme vaikuttanut. Mä oon itse tämän meidän kolmiporukan vanhin ja meidän porukan nuorin on meidän PJ Venla, aivan valtavan merkittävä ja säntillinen paikallistoimija tuolta Puolangalta. Ja mä haluaisinkin kysyä nyt Venlalta, että miten sulle tämä nuorisotyöryhmässä toimiminen on vaikuttanut ja millaisia juttuja sä oot esim. Oppinut? No, mä oon oppinut esimerkiksi sitä, että jos liittyy tuommoiseen nuorisotyöryhmään, niin se ei ole pelkkää sitä, että istutaan kokouksissa ja rahoitetaan juttuja ja ne, vaan se niinku, siitä saa kavereita ja tosi pitkäaikaisia kavereita ja se mahdollistaa tosi paljon kaikkea tapahtumia, niihin pystyy osallistumaan, kuten tämäkin tapahtuma. Ja me ollaan käyty esimerkiksi Belgiassa ja että niin kun me päästään näkemään maailmaa muualtakin kuin vaan sieltä kokouspöydän takaa. Ja voidaan sama kysymys itse asiassa esittää Veeralle, joka on myös niin ikään ollut nuorisoliider-toiminnassa mukana ihan todella nuoresta alkaen.
Joo, munkin mielestä ehkä tärkeintä meidän toiminnassa on se, että se tulee just nuorilta nuorille. Ja itse on päässyt just kokeilemaan tapahtumia ja kuulee, että millaista se toiminta on muissa paikkakunnilla. Ja sekin on tosi tärkeää, että näkee erilaisia näkökulmia just muiden niin kuin maalaisnuorilta, että minkälaisia just tulevaisuuden näkökulmia niillä on. Ja sitten me voidaan vaikka jakaa ideoita ja tehdä yhteistyötä ja niin kuin just mahdollistaa tämmöiset tapahtumat, että muutkin pääsee kuulemaan. Eli tämä toiminta on mahdollistanut monissa meidänkin alueen eri kunnissa verkostoitumista, kaverisuhteiden muodostumista ja semmoista tosi aktiivista nuorisotoimintaa. Mennään hiukan myöhemmin siihen, että minkälaisia mahdollisia vaikutuksia erilaisiin oppimiskokemuksiin tällä on, mutta mä haluan kertoa myös yhden tarinan siitä, että miten merkittävää niin kuin vapaa-ajan tekemistä tämä on. Eräs nuori paluumuuttaja meidän alueelle oli muuttanut takaisin ja hänellä ei oikein ollut tekemistä tai kavereita. Ja oli muutenkin vähän semmoinen, että mitä tässä tekisi, että hän ei jotenkin pysty omalla niin kuin kylällään aktivoimaan itseään saatikka sitten muita. Hän ajatteli, että hän hakee nuorisoliiderahoitusta ja haluaa tuottaa jonkunlaisen pienen hankkeen, projektin, jota kautta saisi itselleen, mutta myös sille koko alueen muulle yhteisölle, missä toki välimatkat on pitkiä, eikä ihmiset asu silloin naapureissa, rivitaloissa, tällä tavalla. Hän haki sitä nuorisoliiderahoitusta, me myönnettiin sitä, ja nyt hän saa tältä omalta alueeltaan tekemistä, ja hän saa kivan harrastuksen. Ja ehkä se tärkein on se, että hän saa sitä omaa aluettaan ja alueen nuoria aktivoitua ja kehittää sitä samalla. Ja ehkä hän tekee jonkun yritystoiminnankin siitä sen pohjalta. Tämä tarina on mun mielestä malliesimerkki siitä, että mitä kaikkea tällä meidän toiminnalla tosiaan voidaan saada aikaan. Ja ennen kaikkea meidänkin alueella valtava ongelma on, että nuoret muuttaa pois. Mutta se pitovoima ja vetovoima, minkä nuoret saa siitä, kun ne kokee, että ne pääsee kehittämään omaa aluetta ja saa jotain tekemistä siellä, on tosi merkittävä, ainakin mulle. Ja niin onko teillä jotain kokemusta tai vastaavia tarinoita, nouseeko mielen päälle, mitkä olisi voinut saada teihin vaikutuksen, tai onko teillä jotakin merkitystä tällä nuorisoliitotoiminnalla juuri sen takia, että te asutte pikkasen enemmän maaseudulla? Meidän koululle järjestettiin semmoinen miljoonat mielessä tapahtuma, ja mä huomasin, että siellä tosi moni nuori niin kun sai niin kun tietää, että on mahdollista järjestää toimintaa ja tehdä itse yrityksiä, ja siitä niin kun tosi moni nuori lähti mukaan tähän nuorisotyöryhmään, niin kuin mäkin, ja sen huomasi, että se oli semmoinen tosi hyvä niin kun herätys tavallaan nuorille, että niin kun ei tarvi olla täysikäinen tai aikuinen, että pystyy saada muutosta aikaan ja niin kun, että nuorienkin ääni voidaan saada kuuluviin, jos siihen on oikeat henkilöt. Joo, mä ehkä meidän alueelta voin sanoa, että se kannustaa just nuoria yrittämään ja kokeilemaan, että mitä voi saada aikaan. Nytkin meidän porukassa on tälläkin hetkellä Vaalassa yksi tapahtuma meidän nuorisovaltuustolta ja sitten just semmoista kokeilun henkistä yrittäjyyttä ollut ja ihan vapaa-ajan harrastustoimintaa on Nuorisoliider rahoittanut. Mä haluankin seuraavaksi kysyä näiltä meidän nuorilta, että minkälaisia asioita tämä nuorisoliider-toiminta on opettanut teille esimerkiksi yhteiskunnasta? Ainakin mulle se on saanut valtavasti aikaa vastauksia ja enemmän kiinnostusta siihen, miten maaseutua kehitetään, mutta myös laajemmin, miten yhteiskunta toimii Suomessa ja laajemmin koko Euroopassa. Minkälaisia ajatuksia teillä herää? Tämä on niin kuin silmiä avartava kokemus, että saa tietää, en pöytien takana päätetään, niin mistä asioista siellä päätetään, koska sitä ei ole itse älynnyt niin kuin vaikka koulussa, niin ei sitä ole niin kuin saanut tietää ja niin kuin ymmärtää, että se on niin kuin tosi iso asia, mistä siellä niin kuin puhutaan. Ja että niin kuin se, että nuoret saa tosi paljon itsekin vaikuttaa, niin se on ollut semmoinen silmiä avartava kokemus. Joo, mullakin ehkä ekana tulee mieleen se
nuoren osallisuus kaikessa, että on ehkä päässyt näkemään, että kuinka hyvin yritetään huomioida nuoria, vaikka se nuorten näkökulma aina välillä saattaa unohtua joissakin. Ja ehkä se kanssa, että ei tehdä sitä itselle, vaan toisille, että toteutetaan toimintaa myös meille nuorille, että ei unohdeta. Tämä toiminta on sillä lailla matalalla kynnyksellä. Tämä voi lähteä tosi nuorena ja tämä toimii jonkinlaisena kouluttajana vaikuttajille ja näille meidän tuleville nuorille päättäjille ihan kaikkialla Suomessa. Ja omasta kokemusta voin sanoa, että tästä on saanut vastauksia aika paljon itsekin lukioaikana yhteiskuntaopin koevastauksia. Tämä antaa siis tosi paljon semmoisia valmiuksia, mitä välttämättä oppilaitoksissa ei saa liittyen päätöksentekoon, erilaiseen vastuullisuuteen, neuvottelutaitoihin. Ja nämä on tosi tärkeitä taitoja tulevaisuudessa meille kaikille. Ja mä en tietenkään sano, että missä ne kaikista meistä tulee tai tarvitsee tulla tulevaisuudessa päättäjiä tosi isoillakaan tasoilla. Mutta jos joku on siihen halukas lähtemään, niin voi jehnää, että antaa paljon valmiuksia, kun on kuulunut paikalliseen nuorisotyöryhmään ja saanut sieltä yllättäen matalalla kynnykselläkin tosi paljon jo valmiuksia. Onko teillä jotain ajatuksia vielä, mitä te haluatte nostaa esiin? Mikä on meidän nuorisotyöryhmien voima ja mahdollisuus esimerkiksi meidän alueella? No, täältä saa tosi paljon valmiuksia ja resursseja yrittää enemmän ja siirtyä sinne isommille tahoille ja kertoa, että mitä me tarvitaan ja minkälaista tukea me tarvitaan. Ja mä todella toivon, että me saadaan nyt tähän tukea ja että me saadaan pidettyä ja elvytettyä tämä nuorisotyöryhmät ja tämmöiset niin kuin vielä pidemmäksi ajaksi henkiin. Joo, mulla kyllä herää ihan samanlaisia, että tulee semmoiset nuoret päättäjinä olo, että saa oikeasti nähdä sitä toimintaa, minkälaista vaikutusta voi nuorenakin tehdä, että ei tarvitse olla missään isoissa jutuissa, että nuorisoliiderilläkin on tosi iso vaikutus niin kuin tulevaisuuteen ja nykyhetkeen. Tämä on todella kustannustehokas konsepti niin Suomen laajuisesti. Tämä antaa valtavasti hyötyä siihen osallistuville nuorille, joita on sadoissa määrin. Ja tämä antaa myös valtavasti hyötyä yhteisöille, sille kyläyhteisölle, sille kunnalle, jossa näitä toteutetaan. Loppuun mä haluan sanoa sen, että on ollut valtavan kiva kertoa teille tässä kohtaa, että mitä me ollaan saatu aikaa ja mitä tämä meille merkitsee. Ja mä annan vielä mikin meidän PJille ja meidän toiselle ihanalle nuorisotyöryhmän jäsenille, jotka haluaa kertoa omat terveiset teille kaikille. Mä oon tosi kiitollinen siitä, että te kaikki olette ollut kuuntelemassa ja olette herättäneet vähän kiinnostusta tämän asian suhteen. Ja mä toivon, että tämä asia on herättänyt teissä paljon kysymyksiä ja ajatuksia. Ja oon vaan tosi kiitollinen, että ollaan saatu kertoa tästä tärkeästä asiasta. Joo, mä haluan myös kiittää kaikkia ja etenkin nuorisoliideritiimejä ja jäseniä. Ja ehkä tämä herätti teissäkin sellaista tietoisuutta, että mitä nuoret voi saada oikeasti aikaan, kun annetaan mahdollisuus. Mutta seuraavaksi minusta on pieni kysymys. Tiesitkö, että Leader yhdistää ihmisiä yli organisaatio- ja kuntarajojen, mutta myös maiden rajojen? Kansainvälinen yhteistyö tuo uusia ideoita ja mahdollisuuksia paikalliseen kehittämiseen. Seuraavaksi kuulemme Oulun seudun Leaderin nuorisotyöryhmän varapuheenjohtaja Matilda Alasen ja Oulujärvi-liiderin Elmeri Kyllösen kokemuksia kansainvälisistä hankkeista sekä Norsun kansainvälisyyskoordinaattori Erja Simunan puheenvuoron. Olkaa hyvä. Tosiaan mä oon tässä muutaman viikon päästä tulee 9 vuotta täyteen Norsulla. Ja silloin kun mä aloitin, niin käytännössä KV-työtä ei juurikaan ollut. Eli olla tässä niin kuin päässyt näkemään sen koko kaaren, niin siinä mielessä on ihan kiva kertoa sitten siitä teillekin. Tosiaan tässä meillä se on lähtenyt hyvin vahvasti nuorisopuolelta vetämään se KV-puoli, mutta sitten täytyy aina muistaa, että KV-toiminta sitten mahdollistaa hyvin tämmöistä yli sektorirajojen ja kehittämistä ja semmoista hyvin monipuolista kehittämistä.
miksi me tätä kansainvälistä työtä ylipäätään tehdään, niin on, että LEADERhän on jo lähtökohtaisesti kansainvälinen ohjelma. Että samaa toimintaperiaatteet, niin niitä toteutetaan tuolla ympäri Eurooppaa hyvin erinäköisesti, mutta kuitenkin se on LEADER-toiminta. Meidän näkökulmasta sitten semmoinen toinen aika tärkeä juttu ja tärkeä peruste niin on ihan tuon EU-nuorisostrategia. Ja siellä on 2 erityistä kohtaa. Kansainvälisyyden edistäminen ja sitten toisaalta maaseudun nuorten mahdollisuuksien edistäminen. Ja ne on meille semmoisia, ne on siellä tärkeitä arvoja ja tavoitteita ja ne on meille tärkeitä arvoja ja tavoitteita. Ja sitten KV-toiminta ihan konkreettisesti tuo lisää osaamista ja resurssia. Tarkkoja summia en ole ynnäillyt, mutta kyllä meidän KV-ohjelmien kautta on satoja tuhansia euroja tullut alueelle, ollaan lähempänä 1 miljoonaa. Tosiaan 2018 toteutettiin ensimmäinen varsinainen KV-hanke ja sen jälkeen on sitten reilu 40 hanketta tehty. Tällä ohjelmakaudella nämä EU-nuoriso-ohjelmien, eli Erasmus Plusan ja Euroopan solidaarisuusjoukot, eli ESKI, joka on tämä vapaaehtoisohjelma, niin niiden tämmöinen akkreditointi ja vuosittainen tavallaan tekeminen niin on mahdollistanut sen, että me pystytään tarjoamaan hyvin paljon monipuolisempia mahdollisuuksia ja sitten hyvin paljon useammalle. Ja sitten tämän meidän akkreditoinnin kautta pystytään myös tekemään yhteistyötä vaikkapa tuonne naapurileaderin suuntaan, eli myös Oulun seudun nuoret on sitten päässyt sitä kautta mukaan siihen kansainväliseen toimintaan. Paljon tehdään myös kehittämishankkeita KV-rahalla, eli tavallaan, että se raha on sitten pois sieltä niin sanotusti maaseuturahaston kuluttamisesta, että käytetään sitten muita EU-rahaohjelmia sitten vähän toisenlaiseen kehittämiseen. Ja niin kuin sanoin jo aikaisemmin, että ei, vaikka puhutaan tässä meidän yhteydessä aika usein EU-nuoriso-ohjelmista, niin se ei ole pelkästään nuorisotyötä, että hyvin paljon niin kuin eri-ikäisiä on mukana, että ihan esimerkkinä voin mainita, että tuossa viime kuussa meillä oli kansainvälinen opintomatka, ja siellä osallistujien ikähaitari oli 18–73. Et se on yhdelle ryhmälle tosi mielenkiintoinen ja oli oikein mahtava kokemus noin niin kuin kaikkien mielestä, että käytiin tosi hyviä keskusteluja siinä. Niin kuin vapaaehtoistoimintaa, sitä on vähän niin kuin 2 toimintamallia. On sellaista pitkäkestoisempaa yksilöhanketta, jossa yleensä vaikkapa esimerkiksi nuori työskentelee kunnan nuorisotoimessa siellä paikallisten nuorisotyöntekijöiden tukena toteuttamassa ohjelmaa sitten paikallisille lapsille ja nuorille. Ja sitten toinen toimintamalli on tällaiset lyhyemmät tiimihankkeet, jossa ryhmä eri maalaisia nuoria sitten työskentelee muutaman viikon ajan jonkun tietyn konkreettisen projektin parissa. Et meillä se on esimerkiksi ollut joku tapahtumaan liittyvä tai ympäristön viihtyisyyteen liittyvä tai vaikkapa siellä kylillä ollaan tehty sitten erinäköisiä virkistyskohteiden kunnostamisia. Niin mikä meillä on se meidän juttu ja mikä näkyy tällä alueella, niin on se, että on nuoret tosi kiinnostuneita eri puolilta Eurooppaa ja vähän kauempaakin. Taitaa olla Etelä-Amerikasta meidän kauimmainen hakija. Eli meidän alueella on ollut tähän mennessä 72 kansainvälistä vapaaehtoista ja ensi kesänä tulee 21 vapaaehtoista lisää. Eli tavallaan siinä he on niissä omissa toimissaan ja tekemisissään sitten tavoittaneet satoja, todennäköisesti tuhansia paikallisia ja eri tavoin sitten vaikuttaneet heidän elämäänsä. Ja yksi semmoinen tosi tärkeä aspekti näissä vapaaehtoishankkeissa on nimenomaan semmoinen kotikansainvälistyminen, että aina ei tarvitse lähteä minnekään saadakseen niitä monikulttuurisia kokemuksia. Me ollaan tosiaan tällä alueella ainut organisaatio, joka näitä vapaaehtoishankkeita koordinoi, niin se tarkoittaa tietenkin sitä, että sitten jos meitäkään ei olisi, niin ei sitten olisi myöskään näitä tuloksia. Nyt ihan muutamia semmoisia, mitä ollaan saatu aikaiseksi. Eli tosiaan niin kuin tässäkin on jo kuultu, että maaseudulla väki vähenee ja vanhenee, mutta eihän ne työt sieltä mihinkään katoa. Että muutenhan ne jää ne erilaiset virkistyspaikat rapistumaan tai kylätalot rapistumaan, ellei siellä sitten ole porukkaa, jotka sitä tekee. Pikkusen nostelin näihin kuvaslaideihin tämmöisiä hankkeessa mukana olleiden kommentteja, että mitä on saatu aikaiseksi ja mitä vaikutuksia on ollut. Mutta tosiaan se, että kun tulee vaikkapa tiimihankkeessa se ryhmä nuoria, niin ne saa
hyvin tehokkaasti sitä jälkeä aikaisemmin. Siellä on aina tosi positiivinen fiilis. Siis ne on aina, yleensä ohjelmassa liikkuvat nuoret, ne on tosi aktiivisia, tosi positiivisia ja aina kaikissa tulee semmoinen, että siellä se hymy tarttuu hyvin herkästi. Vaikka puhutaan nuoriso-ohjelmista, niin näissä ohjelmissa on mahdollista tavallaan kliseisesti vauvasta vaariin toteuttaa sitä toimintaa, että meidän alueella on varsinkin tämmöiset aktiiviset kyläyhteisöt, joissa on vaikkapa se keski-ikä hieman korkeampi, niin ovat kuitenkin sitten saaneet tosi monenlaisia arvokkaita kokemuksia, niin se on ollut aina tosi hyvä. Mutta sitten toisaalta pitää aina muistaa, että sitten kaikilla ei ole sitä mahdollisuutta matkustaa, niin sitten vaikkapa lapset ja nuoret pääsee kokeilemaan, että miten se englannin kieli sujuu tai miltä tuntuu, että jossain nuorisotalolla on se puoli vuotta se sama tyyppi, jonka kanssa puhua englantia. Ja huomaa, että ihan samanlainen ihminen se on kuin se oma kaverikin. Ja ainahan sitten tietenkin tekee hyvää vähän tuulettaa omia ajatuksia, että siitähän se kaikki kehittämistyö kuitenkin lähtee, että se ajatusmaailma menee eteenpäin etkä junnaa paikalla. Ja sitten ihan konkreettisia taitoja, mitä näissä oppii, että hirveän monesti kuulee sekä näiltä paikallisilta toimijoilta, jotka on mukana, että sitten nuorilta, että oppii jotakin ja tekee jotakin, mitä ei ole ikinä tehnyt. Ja tässäkin oli 2 madridilaista tyttöä, jotka ei ollut ikinä nähnytkään traktoria, niin siellä ne vaan aika iloisesti tuolla ruukissa ajeli sitten. Pysyvät ihan tielläkin. Ja sitten ihan tietenkin tämmöinen pieni oman hänen nosto tähän loppuun, että kyllähän palaute on sitä, että ilman norsua näitä ei tehtäisi. Ja sitten toinen, että tässä meidän toiminta on myös huomattu kansainvälisesti, eli tässä talven aikana Salto, joka on tämmöinen EU-nuoriso-ohjelmien resurssikeskus, niin julkaisi tällaisen laajan kansainvälisen julkaisun vapaaehtoishankkeiden vaikutuksista, niin siellä on norsu mainittu ja meidän hankkeet yhtenä esimerkkinä. Kiitos. Minä olen tosiaan Alasen Matilda ja tuolta Oulun seudun Liderin nuorisotyöryhmästä. Ja nyt vähän kerron teille nuorisovaiheesta Unkariin, mikä me Norsun kanssa yhteistyössä viime vuoden huhtikuussa toteutettiin. Vähän nuorisovaihon teemasta ja tarkoituksesta, eli ihan alusta asti, kun lähdettiin suunnittelemaan tätä vaihtoa yhteistyössä, niin päädyttiin siihen, että meidän teemana on nuorten mielenterveys ja hyvinvointi. Ja tuon vaihtoviikon aikana me esiteltiin sitten semmoisia hyväksi todettuja tapoja ylläpitää hyvinvointia ja vähentää stressiä. Ja ihan alussa valittiin myös nuo menetelmät siihen, eli taide, liike ja tapahtuma. Tässä on sitten vähän aikajanaa, eli vuoden 2023 marraskuussa alettiin suunnittelemaan, kasattiin vähän porukkaa molemmista nuorisotyöryhmistä kiinnostuneita ja alettiin suunnitella sitä vaihtoa. Tässä tosiaan jo tässä kohtaa valittiin tuo teema ja nuo menetelmät siihen ja alettiin etsiä kumppania Euroopasta. Ja sitten vuoden 2024 toukokuussa löydettiin se kumppani, eli alettiin tämän unkarilaisen nuorisoryhmän kanssa tekemään yhteistyötä ja lyötiin siinä kohtaa lopullinen kokoonpano lukkoon ja alettiin kirjoittaa sitä rahoitushakemusta pikkuhiljaa. Ja syyskuussa sitten saatiin laitettua rahoitushakemus valmiina eteenpäin tuonne Erasmus Plus-ohjelmaan ja suunniteltiin sitten vähän tarkemmin viikon aikataulua ja ohjelmaa ja käytännön toteutusta. Ja joulukuussa saatiin sitten just ennen joulua tieto, että meidän hakemus on hyväksytty, eli päästään matkaan. Ja huhtikuussa sitten lähdettiin valmiiksi suunnitellulle reissulle Unkariin. Ja toteutuksesta sitten vähän, eli meillä oli tosi tiivis viikko-ohjelma, oli aamusta iltaan oli ohjelmaa, mutta ne oli meidän itse suunnittelemia ja semmoisia oman näköisiä aktiviteetteja ja vähän sitten muokkailtiin siellä sitten paikan päälläkin, jos tuntuu, että joku pitää muuttaa. Viikon alkupuoli me oltiin tuolla Kyörissä, tutustuttiin vähän toisiimme ja vaihon teemaan ja erilaisia aktiviteetteja toteutettiin sisällä ja ulkona ja loppuviikosta sitten siirryttiin tuonne Soproniin ja siellä me majoituttiin sitten semmoisella mökillä Luonnonhelmassa ihan Itävallan rajan vieressä. Ja meidän ohjelmaan kuului muun muassa liikunnallisia harjoituksia, erilaisia työpajoja, rentoutumisharjoituksia, yhteisiä keskusteluja ja
tunteiden ilmaisua taiteen keinoin. Tässä on sitten muutama esimerkki meidän aktiviteetista, eli tuolla Sopronissa meillä oli tämmöinen kansainvälinen tietovisa. Paikalla oli tosiaan muualtakin kuin Unkarista ja Suomesta, että ympäri Eurooppaa oli ja siinä vähän tutustuttiin uusiin ihmisiin ryhmissä ja pelailtiin vähän tietovisaa. Sitten meillä oli tuolla Györissä jo alkuviikosta tämmöinen kulttuurien ilta, esiteltiin toisillemme vähän omaa kulttuuria ja musiikkia ja leikkejä ja muuta semmoista ja tietysti sitten ruokaa ja herkkuja ja muuta tarjoiltiin. Ja sitten me käytiin tuolla Sopronissa myös paikallisessa podcastissa ja radiossa juttelemassa vaihtoprojektista ja molemmat sitten julkaistiin myöhemmin kesällä, eli ollaan oltu myös Unkarin radiossa ja vaikka missä. Sitten mitä meille jäi kätteen tästä viikosta, niin paljon saatiin uutta tietoa ja taitoa ja ystäviä, joiden kanssa yhteydenpito jatkuu oikeastaan edelleen ja päästiin tutustumaan Unkarin kulttuuriin ja historiaan ja nämä menetelmät, mitä me käytettiin ja harjoiteltiin, niin on sitten päässyt ihan oikeassa elämässä käyttöön ja intohan ei tietenkään loppunut, vaan enemmänkin nälkä kasvoi syödessä, seikkailun nälkä ja seuraava nuorisovaihto pikkusen eri kokoonpanolla, mutta kuitenkin Norsun kanssa taas yhteistyössä, niin ollaan toukokuussa lähdössä sitten Espanjaan. Oulujärvi-työryhmä on toteuttanut tällä kuluvalla hankkeella aika lailla 6 KV-kokemusta, 3 Erasmus Plus-vaihtoa ja 3 kertaa sitten 3 perättäisenä vuonna osallistuttu tähän European Rural Youth Summit-tapahtumaan. Ja mä haluan nyt lyhyesti aloittaa tämän tarinan siitä, mistä se ihan alkoi, koska tämä tarina on tosiaan. Tämä on ensinnäkin se syy, että miksi mä oon tässä. Tämä on portinavaus kaikelle sille nuorisohjelmatoiminnalle, missä mä oon päässyt iloisena olemaan mukana. Oli kevät 2024 ja me oltiin kavereiden kanssa tuolla paikallisella torilla nauttimassa kevätpäivää ja meidän ihana leader-nuorisotyöntekijä Tiina näkyy tuolla kanssa. Tuli siellä torilla vastaan ja hoikkasi vaan ohi menne, että lähettekö Romaniaan. Ja se meidän paikallinen tori, jos ei joku tiedä, niin siellä kuulee aika paljon hulluja juttuja, mutta toi oli ehdottomasti sen päivän absurdein juttu. No siitä pari päivää eteenpäin, jokunen viikko ehkä, niin oltiinkin sitten kirjoittamassa meidän hakemusta tuohon kyseiseen Euroopan maaseutunuorten huippukokoustapahtumaan. Ja tämän tapahtuman pointtina oli valaista eurooppalaisille yhteistyökumppaneille ja muille nuorisoedustajille tämmöistä Euroopan vuoden nuorten kylä pilottiohjelmaa, joka oli alkanut Romaniassa. Sen tarkoituksena oli tuottaa sille alueelle, kylille, paljon parempia nuorisopalveluja ja on edelleen. Ja nykyään se pilotti on itse asiassa laajennut Romanian ulkopuolelta ihan useamman monikansalliseksi. Konsepti toteutetaan Euroopan Erasmus Plus ja Euroopan Solidarity Corps, eli näiden solidarisuusjoukkojen kanssa yhteistyössä. Ja me lähdettiin semmoiseen Halauchesti-nimiseen kylään, joka oli sen vuoden vallitseva, tämmöinen titteliksi nimitetty vuoden maaseutu nuorten kylä. Ja he oli tehneet paljon sen eteen hommia, ja me oltiin sitten näkemässä, että mitä kaikkea siellä on tehty. Ja tässä kohtaa on hyvä ehkä ymmärtää ne eriävät lähtökohdat. Ne asiat, jotka meille on itsestäänselvyyksiä, mutta jotka tuolla Romaniassa, niistä ei ole tietoakaan. Yksi esimerkiksi nuorisotyö. Meillähän nuorisotyö on kirjattu kuntien tehtäväksi lakiin ihan niin kuin, ja sitä järjestetään edellisen palveluna hyvin, hyvin kattavasti, mutta tuolla Romaniassa sitä ei järjestä kukaan, paitsi nykyään ja nuoret itse näiden eurooppalaisten tahojen avustuksella. Ja tässä tapahtumassa älytön rikkaus oli se, että siellä oli 130 osallistujaa 21 eri kansallisuudesta. Kulttuurierot ja sosioekonomiset erot meillä vertaisilla nuorisojärjestön edustajilla oli aivan valtavat. Ja se koko kommunikointi ja keskustelu lähtikin siltä pohjalta. Tämä teki minuun suuren vaikutuksen, tämä tapahtuma oikeastaan koko meidän porukkaan. He olivat tämän vuoden kylätitteli eteen tehneet ihan valtavasti näitä projekteja ja juurikin näiden nuoren tarpeista niitä nuoria varten. Ja se kruunun jalokivi, mikä heillä oli, me päästiin tutustumaan, oli se paikallinen nuorisotalo. Ja edelleen haluan painottaa sitä, että nuorisotalothan meille ihan arkipäivää. He oli tehneet se itse heille itselleen. Ja mitä me oltiin siellä
antamassa on ehkä näkemyksiä siitä, miten ne tavalliset asiat meille järjestetään. Yhtenä teemana tuolla oli kestävä kehitys, ja me tuotiin niitä näkemyksiä heille sinne. Ja mitä me saatiin sieltä taas, niin ainakin mä sain semmoista niin kuin inspiraatiota siitä, että miten nuoret pystyy tehdä. Että kun vaan nuorissa on niin kuin voimaa, niin he pystyy itse tehdä tosi paljon juttuja tämmöisillä työkaluilla, kuten vaikka Erasmus Plus ja näillä organisaatioilla ja meillä Leaderillä hyvin vahvasti. Keskustelin niiden nuorien kanssa ja heidän toive oli se, että he haluavat joskus tulevaisuudessa nähdä, miten me Suomessa tätä Leaderia toteutetaan ja nuorisotyötä toteutetaan. Ja musta olisi ihan mahtavaa, että me voitaisiin joskus tulevaisuudessa hakea tämmöistä johonkin kylään tämmöistä vuoden nuorisokylätitteliä, jotta me voitaisiin järjestää tämmöinen huikea tapahtuma, ehkä jopa täällä Suomessakin. Leader näkyy ennen kaikkea teoissa. Seuraavaksi kuulemme esimerkkejä hankkeista, jotka ovat syntyneet paikallisista tarpeista ja ideoista. Tervetuloa Harri Kontio, Jaksamisen jäljillä -hankkeen projektipäällikkö, nuorisoaktivaattori Riikka Kylmäoja, Pysyvät jäljet -hankkeesta sekä Eino Impola, nuori mentori. Oma hanke on vapaaehtoisvoimin toimiviin yhdistyksiin liittyvä Jaksamisen jäljillä, mutta ensin haluan kertoa muutaman asian tästä Leader-vaikuttavuudesta Pohjois-Pohjanmaalla. Niin kuin näette tuosta kartasta, niin me oikeasti katetaan koko maakunta. Leader kattaa semmoinen 97% koko Suomesta ja lähes koko Pohjois-Pohjanmaan. Vain isojen kaupunkien keskustat on otettu poissa. Kysynkin, että kuka muu? Me ei ole mikään toimija, joka on kaupungin keskustassa ja strategiassa on näennäisesti, että katetaan maakuntaa, vaan me oikeasti katetaan nuo kaikki paikat. Pohjois-Pohjanmaan Leadereillä on yhteiset mittarit ja asiakaskyselyt, niin siitä nyt tämmöinen nopea kattaus 3 vuoden dataa. Tuossa nähdään, että hanketukia on tällä hetkellä mennään yli 400 ja yli 11 miljoonan, yritystukia yli 600 ja tosiaan yhteensä mennään yli 1000 tällä rahoituskaudella ja yli 15 miljoonassa. Monenlaista toimintaa rahoitettu. Tässä yksi tämmöinen, mikä monilta jää huomaamatta. Mä en uskokaan, että kaikki ajattelee, että ne kävelee tuolla jollakin reitistöllä, lähiliikuntapaikalla. Ne ei tajua sitä, että ei pelkästään, että se on meidän rahoittamaa, vaan mikä tärkeintä, että ihmiset on tehnyt ne vapaaehtoistyöllä. Ne on nimenomaan viitsinyt hakea hanketta, yhteisöt, yhdistykset ja sitten jumalattomalla määrällä vapaaehtoistyötä meidän kaikkien iloksi tehnyt näitä lähiliikuntapaikkoja. Tässä on nimenomaan semmoinen asia, että tämä vaikuttavuus näkyisi vain silloin, jos me saataisiin ne kaikki vaikka pois hetkeksi tästä näin, tai olisi joku kuukauden lakko, että kukaan ei pääsisi noille, koska nämä ihmiset tekevät jumalattoman määrän duunia kunnissa kaikkien hyvinvoinnin eteen. Yleinen asiakaspalvelutyytyväisyys on lähellä 10. Se on äärettömän korkea, niin kuin kaikki ymmärtää. Meidän rahoituksen hakeminen on helppoa. Toki siellä on hyrräongelmia ja kaikenlaisia, mutta ne on asioita, mihin me ei pystytä itse vaikuttamaan. Noin iso määrä lähtee kehittämään sitten sen hankkeen jälkeen sitä aluetta jatkossakin, niin se kertoo siitä, että me ei olla mikään leimasin kone, me ei olla pelkkää projektien rahoittaja, vaan me rakennetaan sitä aluekehittämisintoa ihmisissä. Hanketukien hakijat ja yritystukien hakijat on itse päässyt arvioimaan, että miten omasta mielestä meni, niin hankkeet onnistuu 4,7/5 ja 5 tärkeintä vaikutusta. Uutta tapahtumaa ja toimintaa syntyy, parempi usko tulevaisuuteen, harrastusmahdollisuudet lisääntyy, yhteistyö, mikä on erittäin tärkeää, lisääntyy toimijoiden välillä ja toki kaikkien viihtyvyysalueilla. Yritystuet onnistuu täsmälleen samalla prosentilla ja tuo, mikä moni yrittäjä on sanonut, että on erittäin tärkeää se rahoituksen saaminen siinä, että siinä tulee sitä uskoa omaan toimintaan, että nyt ollaan niin oikealla asialla oman yrityksen kehittämisen suhteen. Muutkin uskoo siihen. Ihan tuonne nopeaa, että miten hanke olisi toteutettu ilman Leaderin rahoitusta, niin aika paljon pienemmin tai ei ollenkaan, mutta vain 8% sanoi, että olisi saman suunnitelman mukaisena toteutunut. Siinä oli nopeat meidän luvut. Ja tosiaan Jaksamisen jäljillä -hanke, tarkoitus on parantaa yhdistystoimijoiden jaksamista ja yhdistystoiminnan jatkuvuutta. Niin kuin äsken sanoin, niin vapaaehtoisvoimin toimivien yhdistyksen kanssa toimitaan, ja sitten tietysti kunnat on tässä mukana, että miten kehitetään yhteistyötä. Ja yhdistystoiminta on tällä hetkellä melkoisessa murroksessa. Alkaa tulla sellainen sukupolvien kuilu, että uusia tekijöitä ei saa hommia ihan älyttömästi, ja
vaikuttaa sitten siltä, että nämä samat tyypit, jotka siellä vuodesta toiseen on, niin kasautuu niiden päälle ja se alkaa olla oikeasti aika raskasta. Meillä on pilottiyhdistyksiä tässä mukana Norsualueelta 7, niin kuin näkee tuossa, niin aika kattavasti monenlaista yhdistystä mukana. Muutama esimerkki. Paljon tehdään raskaita prosesseja tällä taustalla, mutta että tämmöisiä vähän iloisempia asioita tähän, niin viestintää, miten ollaan päästy kehittämään. Tässä on monilla yhdistyksillä kovia haasteita. Pitäisi olla monessa mediassa, somessa mukana, mutta sitten ei taas ole välttämättä sitä osaamista. Perinteisesti kysytään, että tuukko talkoisiin. Se voi toimia silleen peruskontaktilla kaverin kanssa, mutta sitten nykyään ihmiset haluaa tietää, että mihin sitoutuu, kauan se kestää. Eli sun pitää pystyä palastelemaan, jos on vaikka monta eri tehtävää, niin vaikka tähän tyyliin. Ollaan tehty siis tämmöisiä pohjia, mitä sitten yhdistys voi käyttää. Pietty Canva-koulutuksia ja 5 meidän 7 yhdistyksestä ollaan saatu toi Canvan ilmainen Canva Pro-lisenssikäyttö, joka sitä auttaa paljon nyt eri mainosten suunnittelussa. Tässä myös tämmöinen esimerkki Tyrnävän Sydän-yhdistyksestä, millä tavalla voisi lähteä markkinoimaan omia vapaaehtoistehtäviä. Eli katsotaan suoraan, että mihin toimeen siinä haetaan ja sitten siinä sometekstissä vähän tarkemmin kerrotaan. Sitten ollaan myös haluttu tuoda vähän lähemmäksi sitä yhdistystoimintaa. Aika moni ei enää nykyään tiedä nuoremmasta väestä, mitä on yhdistystoiminta, mitä on vapaaehtoistyö. Paljon kuulee, että se on feissarointia Sittarilla, Prismassa, jne. Se on paljon muutakin, mutta että tässä näkee sen, että se tietoisuus on alkanut vähentyyn. Niin halutaan tuoda, että mitä tämä on. Vaikka Tyrnävän Sydän-yhdistys, se ei ole pelkästään sitä, mitä niin suurin osa luulee, vaan se on monenlaista toimintaa. Ihan samalla tavalla kuin Leader ei ole pelkästään rahoittaja. Uusien toimintojen saaminen on äärimmäisen haastavaa, varsinkin sinne yhdistyksen hallitukseen, mutta ylipäätään tähän ei välttämättä ole semmoisia nopeita keinoja löydettävissä, että miten saadaan yhtäkkiä massoittaa ihmisiä yhdistystoimintaan, mutta tämä just korostaa sitä, että yhteistyö on se ehkä tulevaisuuden selviämiskeino, millä saadaan tätä taakkaa kevennettyä yhdistyksiltä. Tuossa pikku esimerkki taas Tyrnävällä Sydänyhdistys parin muun yhdistyksen kanssa yhtäkkiä kekkasi, että pistetään jouluksi pystyyn tämmöinen yhteinen joulupuurosysteemi ja kututaan sinne porukkaa. Itse yritin vähän toppuutella, että eihän siellä ole 3 viikkoa aikaa, mutta siinä ne vaan pisti sen kassaan ja tuli yli 30 aktiivia sinne ja muun muassa saivat sitten perustettua yhdistyksen oma WhatsApp-ryhmän ja tämä kehittäminen jatkuu. Tällä juuri samalla hetkellä yhtä aikaa Lumijoella on menossa sitten tämmöinen toinen esimerkki yhteistyöstä. Siellä on nuorisoseura lähtenyt tekemään sitten tosi monen muun yhdistyksen kanssa, tuossa yli 10 toimijaa ja tuommoinen turvallisuuspäivätapahtuma. Nämä on sellaisia konkreettisia esimerkkejä, mitä sillä yhteistyöllä saa aikaiseksi. Yksikään yhdistys ei olisi tuommoista tapahtumaa pistänyt taaskin ihan älyttömän lyhyellä aikataululla. Siellä Markkuun kyläyhdistys lähti tekemään Sydänyhdistyksen kanssa tämmöistä kevätkirmaustapahtumaa. Siellä on sitten tämmöinen kiva juttu tulossa, kun lammaslaidun systeemi, niin sinne aletaan hakemaan sitten kesäksi niin lammaspaimenien apulaisia, sinne aletaan rekryämään ja tämä on taas semmoinen yksi uusi kokeilu, miten saadaan uusia vapaaehtoisia mukaan toimintaan. Tuossa oli tämmöinen nopea kattaus, että mitä ollaan tehty, mutta tuossa pikku listaus vielä, että mitä muuta pilottien kanssa ollaan tehty. Että yksi tärkeimmistä tuo yhdistyksen vastuunjaon oikeasti auki kirjoittaminen ja sopiminen, että siellä liikaa on 1-2 henkilön harteilla, eikä ole mitään varahenkilöitä sinne määritelty. Tämmöinen on erittäin tärkeää meillä kaikilla sitten tehdä yhdistyksillä. Esimerkki siitä, että mitä minä ja unohdin sanoa, että ei siis yksin olla tekemässä, vaan PP Sotu on meidän kanssa tekemässä tätä hanketta, niin minä ja sitten hankekollega, niin ollaan esimerkiksi nyt pilottiyhdistyksen kanssa nyt niin semmoinen 65 tapaamista käyty, suuri osa liveenä ja hankkeessa järjestetty 35 tilaisuutta koulutusta, jossa oli yli 600 osallistujaa, eli me toimitaan ruohonjuuritasolla. Kun hypätään tuohon mun omaan hankkeeseen, niin mä haluaisin puhua siitä, että miksi nuorisotyö ylipäätään on tarpeen Leader-toiminnassa. Ja mä oon tästä aiheesta paljon puhunut mun alueen nuorisotyöntekijöiden kanssa, nuorten parissa toimivien kanssa sekä tietenkin ihan meidän nuorten kanssa ja sitten ihan valtakunnallisesti nuorisoaktivaattoreiden kanssa, että miksi sitä nuorisotyötä täytyy myös Leaderissä tehdä.
Ja näistä keskusteluista niin ollaan päätytty tämmöiseen 4, tai minä olen päätynyt 4 kohtaan, miten minä itse olen nähnyt sen, että miksi tämä työ on tärkeää ja tarpeellista. Että nuoret tuo uusia ideoita ja näkökulmia siihen kehittämistyöhön, ja nuorilla on uskallusta ja halua ravistella niitä olemassa olevia rakenteita ja saada sinne sitä aidosti nuorten näköistä tekemistä. Mutta siihen nuoret tarvii rinnalle niitä aikuisia, ketä siinä myös on sitten tukena ja turvana ja antaa niitä työkaluja ja antaa mahdollisuuksia ja on vierellä kulkija ja suunnannäyttäjä ja välillä taksikuski ja ruoanlaittaja ja kaikkea muita mahdollisia rooleja, mitä siinä nyt sitten löytyykään. No se kaikki on varmasti yhtä mieltä siitä, että tulevaisuuden tekijäthän on meidän nuoret ja se on nähty jo täällä nyt ja tässä tilaisuudessa. Ja se, että me saadaan näitä tulevaisuuden tekijöitä tässä hetkessä, niin nämä nuorethan sitoutuu ihan eri tavalla sille omalle kotiseudulle. Ja sinne syntyy semmoinen omistajuus ja ne juuret ja näillä nuorilla on ihan erilaiset lähtökohdat ja kiinnostuksen kohe sitten palata myöhemmin sinne omalle kotiseudulle. Ja miten sitä mahdollistetaan sitä kipinän syntyä, niin se, että siellä on nuorille aidosti niitä vaikuttamisen kanavia, niitä matalan kynnyksen mahdollisuuksia, mitä justiinsa nuorisoliider sitten muun muassa on tarjonnut, niin kuin meidän nuoret siinä alkupuheenvuorossa hienosti kertokin. Eli se, että kun nuoret pääsee vaikuttamaan, niin heille tulee se pysyvyyden ja se omistajuuden kokemus sinne, ja he pysyy eri tavalla sinne juurtumaan sille omalle kotiseudulle. Ja nuorisoliider pystyy tarjoamaan hyvin tämmöisen konkreettisen matalan kynnyksen vaikuttamiskanavan, ja väitän, että ilman sitä niin aika monilla pienillä paikkakunnilla, sivukylillä, niin tämmöinen matalan kynnyksen vaikuttamiskanava jäisi kokonaan pois. Et meillä ei tarvita mitään vaaleja, ei mitään äänestyksiä. Riittää, että sulla on kiinnostus ja aito halu olla siinä toiminnassa mukana, niin tervetuloa siinä vaiheessa meidän joukkoon. Yhteisöllisyys ja aktiivisuus vahvistuu. Et silloin kun nuoret pääsee tekemään, he luo ihan aidosti niitä tapahtumia, sitä elämää sinne omalle kotiseudulle. Ja siinä vaiheessa sitten he toimii tämmöisenä elävinä esimerkkeinä myös muille, niin nuorille kuin aikuisille siinä, että niillä omilla teoilla on ihan oikeasti isot mahdollisuudet vaikuttaa siihen, että miltä se oma kotiseutu näyttää ja minkälainen siellä on elää ja olla. Ja liideri toimii näissä kaikissa 4 hyvinkin konkreettisesti. Eli se, että nuorisotoiminta on jollain lailla meidän kaikkien liideryhmien strategiassa. Se on meillä Norsulla laitettu osallistuvat nuoret palikkana tuonne, ja väittäisin, en kaikkien liideryhmien strategiaa tiedä, mutta suurimmalla osalla se meillä siellä on. Eli se tarkoittaa sitä, että me halutaan painottaa siinä meidän ihan strategiassakin siihen, että nuorilla on aidosti mahdollisuudet vaikuttaa siihen toimintaan, mitä se liideri siellä kentällä sitten tekee. Ja nämä erilaiset hankkeet, mitä meillä on ollut, ja nuorisoliider-toiminta on sitten se konkreettinen väylä sitten tehdä sitä strategiaa siellä kentällä. No sitten lyhkäisesti tästä hankkeesta, eli tämä on tosiaan Pysyvät jäljet-hanke, meidän oma strateginen hanke, millä tätä nuorten osallisuutta nyt sitten halutaan vahvistaa. Ja Pysyvät jäljet nimessäkin on jo semmoinen 2-osainen pysyvyyden tarkoitus, eli se, että se toiminta olisi pysyvää, mutta se, että näillä nuorilla pysyisi se suhde siihen omaan kotiseutuun. Ja tavoitteena on tietyllä lailla semmoinen muutos, mihin tähdätään 3 tämmöisellä toimenpiteellä. Ensimmäisenä sinne on laitettu tämmöinen kehittämisestä kiinnostuneet nuoret aktivoituvat. Eli meillä on alueella jo todella paljon semmoisia nuoria, jotka on vaikuttajia, jotka on yhdistystoiminnassa, monenlaisessa toiminnassa mukana. Ja me ollaan tämän toiminnan myötä sitten perustettu tämmöinen, tai käynnistetty tässä hankkeessa semmoinen mentoritoiminta, eli he pystyvät sitten kannustamaan näitä nuoria sillä omalla esimerkillä, mutta niin kuin sanoin, niin Eino kertoo siitä ihan hetken päästä vähän enemmän. Sitten meillä on nuoria yrittäjiä on alueella todella paljon, ja me halutaan tarjota heille myös parempia edellytyksiä sitten toimia yrittäjinä. Eli meillä on tämä nuorisoliider rahoitus, mistä on myös puhuttu paljon, eli nuoret saavat semmoista alkupääomaa käynnistää tai sitten kehittää sitä, että aika moni tietää, että nuorilla ei välttämättä ole mahdollisuutta ostaa yritykselle olennaisia välineitä ihan tuosta noin vaan, niin se, että nuorisoliider sitä mahdollistaa, niin se on yksi tosi iso tekijä. Eli hankkeen myötä myös rummutetaan sitä viidakkorummua isommaksi, mutta myös kohtautetaan niitä nuoria, jotka toimii alueella yrittäjänä, että tulee sitä semmoista, että sä oot tehnyt asioita noin, mä oon tehnyt näin, voisimmeko me tehdä ehkä yhteistyötä tai voinko oppia sinulta jotakin uutta sitten jatkoa varten. No 3. palikkana on tässä hankkeessa se, että meidän nuorten parissa toimivat saa semmoisia ajankohtaisia työkaluja siihen, että ne voi toimia nuorten muuttuvien tarpeiden parissa, koska se, että varsinkin pienellä paikkakunnilla monesti niitä nuorisotyöntekijöitä tai nuorten parissa toimivia on vain yksi,
eli resurssit on tosi pienet. Heillä ei välttämättä ole mahdollisuuksia samalla lailla kouluttautua tai käydä kiertämässä kaiken maailman tapahtumia ja muuta, niin me koitetaan tuoda niitä tänne meidän pienille alueille sitten niitä mahdollisuuksia, että nuorisotyöntekijät ja nuorten parissa toimivat pystyy sitten kouluttautumaan myös ja tekemään myös yhteistyötä keskenään. Sitä yli organisaatio- ja kuntarajojen ylittävää yhteistyötä on kehitetty tosi paljon tämän hankkeen aikana ja se on ollut tosi tuloksellista. Ja näiden 3 toimenpiteen kautta saataisiin sitten semmoinen pysyvästi nuorten näköinen maaseutu, missä meidän nuorilla olisi sitten hyvä elää ja olla. Mutta mä haluaisin päästää nyt ääneen meidän Einon, joka voisi kertoa tästä meidän nuori mentori-toiminnasta. No niin, eli mä oon tosiaan Eino ja mä oon yksi 6 nuoresta mentorista. Ja me ollaan tosiaan niin kuin asiantuntijoita siitä, että mitä nuoret haluaa yhdistyksiltä, minkälaista yhdistystoimintaa me halutaan. Ja sitten samalla me ollaan myös nuorille esimerkkinä siitä, että miksi kannattaa lähteä yhdistykseen. Me käydään kertomassa esimerkiksi kouluilla, että mitä me ollaan itse saatu yhdistystoiminnasta ja että miksi siihen kannattaa lähteä mukaan. Ja on se, että yhdistyksillä sitten käydään kertomassa se, että minkälaista toimintaa nuoret haluaa ja minkälaiseen toimintaan nuoret haluaa osallistua. Haluatko kertoa vielä siitä, että miksi sinä lähdit nuoreksi mentoriksi? No vähän se, että mä oon itse saanut niin paljon hyvää kaikesta siitä yhdistystoiminnasta, missä mä oon ollut mukana. Et muun muassa meillä on semmoinen oma ryhmä, millä me ollaan järjestetty kaikkea kivaa Raahessa ja sitten siitä lähti kiinnostus jakaa sitä niin kuin tavallaan muillekin, että muutkin vois saada oman mahdollisuuden järjestää jotain tämmöistä kivaa. Tämän päivän keskeinen kysymys on, kuka puolustaa maaseutua tulevaisuudessa? Paneelissa keskustellaan liiderin merkityksestä, rahoituksen tulevaisuudesta ja siitä, mitä päätöksentekijät voivat tehdä. Tänään keskustelemassa ovat Riikka Hautola, Norsun toiminnanjohtaja, ja sitten Elina Kemppaista, Koillismaan liiderin nuorisoaktivaattoria, tuuraa tänään Riikka Kylmänoja, Norsun nuorisoaktivaattori, koska Elina oli nyt estynyt, Teemu Savaksen Aho, Tupoksen kyläyhdistyksen edustaja, Saija Fingerus, Norsun nuorisotyöryhmän jäsen, Matilda Alanen, Oulun seudun liiderin nuorisotyöryhmän varaanpuheenjohtaja ja Pohjois-Pohjanmaan nuorisovaltuuston puheenjohtaja, Elina Paloviita, Oulun seudun liiderin nuorisotyöryhmän jäsen. Mutta pidemmittä puheitta mennään itse paneelin pariin. Ensimmäinen kysymys meneekin sitten Riikalle. Miltä Leader-rahoituksen tulevaisuus näyttää tällä hetkellä käytännön työn näkökulmasta? No siis tulevaisuus näyttää hyvin epävarmalta. Kaikki on nyt oikeastaan kiinni siitä, että mitä siellä ministeriöissä valmistellaan, mitä kansanedustajat päättää. Että se meidän siivuhan siitä koko kehyksestä on niinku todella pieni, mutta sillä tehdään tosi paljon saadaan aikaiseksi. Mutta toki meitä huolettaa pieninä toimijoina, että jäädäänkö me sitten sinne isojen edunvalvojien jalkoihin ja halutaanko Suomen päättäjien taholla vaan laittaa rahat johonkin isoihin kehitysprojekteihin, joilla tehdään vaikka niitä rautateitä tai muuta, että ajatellaanko oikeasti, että se paikallistasokin tarvii sitä resursseja tehdä tosi paljon. Kiitos Riikka. Sitten on kysymys meidän toiselle Riikalle, että miten nuorten osallistuminen Leader-toimintaan näkyy käytännössä? No, tämä päivä on aika hyvä esimerkki siitä, miten se näkyy käytännössä. Eli meidän nuoret saa hyvinkin vapaasti itse ideoida sitä toimintaa, että mihin suuntaan he haluavat tätä Leader-toimintaa viedä. Nuoret on sekä meidän hallituksissa että meidän tietenkin nuorisotyöryhmässä. Hallituksessa he pääsevät tuomaan sitten ääntään näihin niin kuin ihan isompiin maaseuturahoituksiin, että miten heidän näkökulmat niissä on. Sekä tietenkin ihan ylipäätään siihen niin kuin Leader-toimintaa yleisestikin ja strategian suunnittelu ja valmistelu ja tämmöiseen. Ja sitten siellä nuorisotyöryhmän puolella tietenkin nämä nuorisoleader-päätökset ja sitten semmoinen vapaa vaikuttaminen, että me ei olla mitenkään niin kuin sidottu meidän nuorten käsiä, että se pitäisi olla jotenkin tietynlaista ja tietyn tyyppistä, vaan se on ihan meidän nuorten omilla ehtoilla etenevää toimintaa. Seuraavaksi kysymys menisikin tuolle Teemulle. Sinä olet Tupoksen kyläyhdistyksestä. Kertoisitko, mitä Leader-rahoitus on mahdollistanut teidän kylällenne käytännössä? Leader-rahoitus on mahdollistanut meidän kylälle sen lähivirsaluehankkeen, ja siinä tosiaan tehtiin semmoinen pulkkamäki,
sitten kuntoportaat ja sitten frisbeegolfin rataa, jossa oli paljon nuoria mukana. Meitä oli 20 nuorta oli talkoissa, kun raivattiin sinne metsään se frisbeegolfin rataa. Semmoista se on mahdollista, mutta muuten niitä ei ole saatu sinne tehtyä. Ja sitten myös laavu tehtiin siinä samalla hankkeesta. Se on noin 5 000 € hanke. Kiitos Teemu. Siirrytään sitten nuorisotyöryhmäläisiin. Meitä kiinnostaisi tietää, mitä Leader-toiminta on mahdollistanut teille ihan konkreettisesti. Olen ollut mukana vuodesta 2019. Silloin pääsin tuohon nuorisotyöryhmään. Ja silloin toiminta oli tosi erilaista, että tässä on vuosien varrella nähnyt, että miten paljon on kehitytty. Ja siinä samalla on tullut näitä Norsun omia hankkeita ja niihin on päässyt sitten myös mukaan. Että meiltä on aina sitten kysytty näihin hankkeisiinkin vähän näkökulmaa ja ollaan päästy vähän seuraamaan, että mitä siellä tehdään. Muistan, että on johonkin Harrin hankkeeseenkin johonkin kyselyyn vastannut ja porukalla jotakin asioita yhdessä pohdittu. No, Norsun ulkopuolella on myös paljon yhdistysten toiminnassa mukana ja siellä on sitä, että ollaan Paavolan nuorisoseura haettu rahoitusta ja saatu vähän paikkoja fiksailtua sille seurantalolla. Norsu on näkynyt tosi paljon mun elämässä viime aikoina ja tämäkin päivä, että on päässyt tämmöiseen tapahtumaan ja tämmöisen huippuporukan kanssa tämmöistä järjestämään ja se, että saa kertoa oman mielipiteensä ja pääsee, siis näkee, että sitä arvostetaan. Ja se on ollut itselle tosi arvokas kokemus. Itse olen tuossa nuorisotyöryhmässä aloittanut melko vasta, mutta Leader on muuten tosi tuttu. Eka kertaa mä oon Leaderissä sillä ollut mukana melkein 10 vuotta sitten, kun mä hain rahoitusta yrityskokeiluun. Ja näin lähes 10 vuoden jälkeen se sitten on johtanut siihen, että mä oon tällä hetkellä päätoiminen yrittäjä. Sen lisäksi mä oon ollut mukana järjestämässä toimintoja nuorille, kuten leirejä, kursseja ja tapahtumia, jotka on toiminut periaatteella nuorilta nuorille, ja me ollaan saatu nuorisoliideriltä rahoitusta siihen. Ja 3. asiana yhdistyspuolella on myös mukana, ja siellä ollaan oltu toteuttamassa erilaisia hankkeita. Esimerkiksi viime vuonna järjestettiin Muhokselle kesätoreja. Niin on päässyt kehittämään sitä oman nuorisotyöryhmän ja oman Leader-ryhmän toimintaa. Ja on saanut kyllä monenlaisia mahdollisuuksia, just se Unkarin reissu, mistä puhuin, ja on tehty opintomatkoja Tampereelle ja Helsinkiin. Ja kaikenlaista on saanut nähdä ja kokea. Sen lisäksi ihan konkreettisina asioina mä oon myös itse hakenut nuorisoliider-tukea itse asiassa 2 kertaa. Mulla on oma 4H-yritys ollut jo useamman vuoden ajan ja sille on hakenut ensin hain ihan yrittäjyyspolun alkumetreillä yleiskoneeseen ja se on aika kriittinen väline silloin, kun on yritys, joka leipoo. Myöhemmin olen sitten hakenut semmoisiin isoihin termareihin. Ollaan esimerkiksi Muhoksen kunnanvaltuustolle hoidettu kokouskahvituksia, ja niitäkään ei oikein voisi ilman niitä termareita hoitaa. Eli on ollut kyllä semmoisia hankintoja, että ei välttämättä itse olisi tullut hommattua, mutta kuitenkin tavallaan melko pienellä rahalla sitten Leader rahoitti niitä, ja on päässyt kyllä hyvin eteenpäin siitä yrittäjänä. Kiitoksia. Voin samastua näihin kyllä itse täysin, ja varsinkin tuo, että kun Leader menee eteenpäin ja kehitytään ja päästään uusiin kokonaan näkökulmia tämmöisiin näin, se on aina tosi hyvä asia. Ja sitten tuo viimeiseen, kun lopulta pieni raha Leaderille maalle, vaan tosi suuri raha nuorelle, ja se voi tehdä ihan todella ison vaikutuksen siihen. No, mutta sitten palataanpa takaisin tuohon Riikkaan, että tällä kertaa Hautalan siis. Ajatellaan tämmöinen pieni ajatusleikki, että jos ajatellaan tämmöinen hetki, että Leader katoaisi tältä meidän alueelta tai heikkenisi tosi pahasti, niin mitä tänne konkreettisesti tapahtuisi? Miltä tämä näyttäisi sitten sen jälkeen? Näyttäisi tosi erilaiselta. Siis kun ajattelee, että miten paljon on rahoitettu kaikkea, ja varsinkin just siellä yhdistyspuolella, niin eihän niitä yhdistysten omilla rahoilla, kellään ei ole semmoisia varahankintakeinoja, että niitä voisi täysin omalla rahoituksella toteuttaa, niin todella paljon puuttuisi. Ja erityisesti mä oon siitä huolissani siksi, että meidän niin kuin 3. sektorin toimijoilta on leikattu jo tosi paljon viime vuosina. Että koko ajan ne rahoitukset vähentyy. Sitä mukaan ehkä myös Leaderille kasautuu lisää paineita, koska meillä vielä sitä rahoitusta on jäljellä, niin meidän just hakijamäärät lisääntyy. Niin kyllä se olisi niin kuin melkein tuntuu mahdottomalta nähdä, että jos tätä mahdollisuutta ei enää olisi meidän alueen yhdistyksillä, että mitä voisi sitten enää tapahtua. Että myös kunnat niin kuin oikeasti luottaa aika paljon niin kuin varsinkin niiden sivukylien palveluissa, niiden yhdistysten tuottamiin harrastusmahdollisuuksiin ja muihin. Niin
kyllä se olisi myös meidän alueen kunnille aikamoinen isku sitten, että jos sieltä se kolmannen sektorin toteuttama palvelu poistuisi. Ja meidän alueen kunnat on kyllä tosi sitoutuneita, nehän niin kuin rahoittaa 20% siitä koko potista, jota meillä on jaettavissa, ja kunnilla on selkeä halu siihen, ne haluaa, että Leader jatkuu jatkossakin. Että toivottavasti tämä kuntienkin toive näkyy myös sitten sinne valtakunnan tasolle, kun niitä päätöksiä tehdään. Kiitos Riikka. Seuraavaksi haluaisin kysyä sulta, Teemu, että miltä Riikan äskeinen puheenvuoro kuulosti, että miten merkittävässä roolissa Leader-ryhmältä saatu rahoitus, tuki ja neuvonta on ollut? Olisiko hanke toteutunut ilman niitä? Ei tosiaan olisi toteutunut, ja noiden hankkeiden myötä niin saatu siihen niin kyläyhdistyksessäkin hirveästi aktiivisuutta, koska siinä tulee niitä uusia juttuja sen kautta saatu tehtyä sinne alueelle ja toteutettua, että tosiaan todella tärkeää nämä tuki ja neuvonta kokonaisuudessa. Tosiaan meidänkin kyläyhdistys on aktivoitunut tämän ensimmäisen hankkeen myötä, niin meillä oli 20 ihmistä siinä WhatsApp-ryhmässä ja nyt siellä on 200. Tosiaan aika paljon on saatu sitä uutta ihmistä mukaan näiden hankkeiden myötä. Kiitos Teemu. Ja varsinkin pakko sanoa itsekin tuohon pikkusen vielä Riikalle kommentoida sitä, että ihan totta, että voi vaikka miettiä, kuinka paljon oikeasti täällä niin kuin nuorten liikkumismahdollisuudet tai retkeilymahdollisuudet on lopulta saanut rahoitusta täältä Leaderiltä, niin paljon kunnatkin niihin nojaa ja sitä ehkä aina täysin arvostaa. Voisi kiinnostaa myöskin Saijalta, että kun nuoret ovat mukana vaikka minkälaisessa toiminnassa Leaderissä, esimerkiksi hallituksessa pääsee olemaan, mutta meillä on myös tämä oma nuorison Leader ja kaikki toiminta. Miksi koet, että nuorten toiminta, että hän pystyy olemaan mukana täällä Leaderin toiminnassa, on todella tärkeää? No, tätä tapahtumaa ei olisi ilman nuoria Leader-toiminnassa. Meillä on semmoista näkökulmaa ja toisaalta muutoshalua, ja me kyseenalaistetaan välillä näitä meidän rakenteita, että miten ne toimii, ja annetaan palautetta. Ja se tavallaan on otettu tosi hyvinkin vastaan, ainakin koen, että Norsussa, että meillä on tosi iso merkitys ollut, ajattelen. Ja no, viime vuosina se on koko ajan korostunut, että meillä on hallituksessakin on paikat lisääntynyt, että meillä oli aiemmin taisi olla 2 edustajaa hallituksessa ja nyt meillä on 3. Itse näen, että se on tosi tärkeää, että nuorille jotenkin passaa tämmöinen kehittäminen ja se passaa tähän Leader-toimintaan. Kiitos Saija. Entäpä Matilda? Mikä sun elämässä muuttuisi, jos Leader-toiminta lakkaisi ja mitä nuoret menettäisivät? Meiltä häviäisi todella iso kasa nuorten yrityksiä, nuoria yrittäjiä ja sitä nuorten intoa ja tavallaan se tulevaisuususko, mikä jo nyt on matalalla, se olisi entistä matalammalla, koska nuorilla ei olisi sitä mahdollisuutta järjestää omia tapahtumia ja omaa toimintaa ja kehittää sitä omaa asuinympäristöä. Ja tavallaan se sitten ruokkisi myös sitä kaupungistumisajatusta tai kehitystä. Ja mulle itselleni henkilökohtaisesti nuorisoliider on yllättävänkin iso osa arkea ja elämää. Ja tavallaan harva se päivä ollaan yhteyksissä muiden Leader-nuorten kanssa. Ja on kyllä semmoisia ystävyyssuhteita löytynyt täältä, että kyllä olisi tosi harmi jos semmoinen tavallaan kehitys lakkaisi. Ja varmasti niin kuin muidenkin nuorten kohdalla voin varmasti puhua melkein joka ikisen nuoren puolesta, että on semmoisia kokemuksia ja mahdollisuuksia ja ystäviä löytynyt, että tuskin olisi löytynyt ilman Leaderiä. Kiitoksia Matilda. Kyllä ihan oikeasti tuossa sanoi, että vaikka mietitään sitä kuinka nuorten työllisyyttä tällä hetkellä, niin kuinka tärkeä osa tämäkin voi joillekin nuorille olla. Mutta sitten mennään Elinalle, ja sä oot aika uusi jäsen tässä Oulun seudun nuorisotyöryhmässä. Ja et sillä tavalla ehkä ole täysin pesty niin kuin me, jotka vähän vanhemmat jäsenet täällä, niin mitä haluaisit sanoa päättäjille, jotka eivät vielä näe Leaderin merkitystä nuorille? Miten sinä olet itse tämän kokenut? Leader antaa meille nuorille tosi paljon mahdollisuuksia ihan kotiseudulla. Ja me saadaan tosi paljon uusia mahdollisuuksia sitä kautta, kun me päästään toteuttamaan kaikkea uutta, mikä tekee meistä myös aktiivisia toimijoita siellä. Me tavallaan parannetaan sitä meidän kotiseutua. Mikä korvaisi nämä nuorille tärkeät rakenteet, jos Leaderia ei olisi? Riikka, nuorisoaktivaattorina, millaisia muutoksia sinä näet nuorissa, kun he pääsevät mukaan kehittämiseen? Entä mitä menetettäisiin, jos nuorten mahdollisuudet osallistua Leaderin kautta heikkenisivät? Se kehityshän on
ihan valtavaa. Siis varsinkin tämmöisten nuorten kanssa, ketkä on ollut niin kuin tosi pitkään, niin se on ihan mieletöntä nähdä, että miten siitä ensimmäisestä tapaamisesta että ollaan oltu jossain kokouksessa ja vähän keskusteltu niitä näitä. Ja sitten nämä nuoret, ketkä on vuosia ollut mukana, että te olette järjestämässä liiderin puolesta tämmöistä tapahtumaa, niin onhan se ihan järjetöntä, että te olette ottaneet tämän toiminnan niin isosti sydämiin ja sellaiseksi teille tärkeäksi asiaksi, että tekin haluatte edistää tätä liiderin olemassaoloa, että se kehityskaarihan on ihan valtava ollut. Ja ylipäätään, jos ei pelkästään mietitä meidän nuorisotyöryhmäläisiä, mutta sitä, että mitä niin kuin tämmöinen toiminta voi nuorille mahdollistaa, niin mä haluan kertoa yhden tämmöisen tarinan nuoresta, joka meillä oli ensimmäisiä nuorisovaihtoja silloin, kun aloitin tämän työn ja järjestettiin se Saksan kanssa ja kasasin tätä nuorten porukkaa, että ketä sitten täällä olisi heitä sitten vastaanottamassa ja silloin mulla oli sitten yksi semmoinen nuori, että no, hän voi tulla lentokentälle niitä hakemaan, mutta hän ei missään nimessä aio olla siinä toiminnassa mitenkään niin kuin muuten mukana. No, käytiin ne saksalaiset nuoret hakemassa ja vietiin ne Pyhäjoelle ja siinä se ilta kuitenkin kuluu koko porukalle ja sitä poika oli, että no, jos hän huomenna tulisi sitten kuitenkin vielä uudestaan, että eihän nämä nyt ollutkaan niin pahoja nämä kaverit. Ja ilman muuta, että tulee sitten huomenna ja hän tuli huomenna ja sitä seuraavana ja lopulta hän oli sen koko viikon meidän kanssa ja tämä vielä alussa oli sille, että oli tarkoitus lähteä sitten seuraavana vuonna tekemään vastavierailu sinne Saksaan ja tosiaan sitten viikon lopulla hän oli sitten sille, että mikä se homma oli sitten silloin ensi vuonna, että onko tarkoitus, että me lähdettäisiin sitten sinne Saksaan ja sitten mä että joo kyllä, että ilman muuta, että tehdään vastavierailu ja päästään sitten katsomaan sitä heidän kulttuuria sinne ja miten ne nuoret siellä maaseudulla elää. Ja tämä poika oli sitten sille, että no olisikohan mahdollista, että jos hän lähtisi sinne sitten kuitenkin mukaan. Ja mä ajattelin, no ilman muuta. Niin siinäkin oli niin valtava se kasvu siinä viikon ajan siitä ihmisestä, joka oli sille, että hän ei missään nimessä halua olla minkäänlaisten ulkomaalaisten kanssa, puhua englantia tai saati lähteä hommata itselleen passia ja lähteä ulkomaille. Niin se, että tässä viikossa kerkesi tästä niin kuin tämmöinen kehityskaari tapahtua, niin oli aivan uskomaton. Ja hän oli erittäin mielissään siellä reissulla mukana ja sitten siellä Saksan päässä. Ja on yksi todella aktiivinen nuori tänä päivänä, joka on mielellään monessa asiassa mukana. Eli se, että kun me tarjotaan niitä tilaisuuksia, kokia jotakin uutta, tulla vaikka vain yhtenä päivänä mukaan, niin sitten saattaakin olla, että siitä löytyy niin kuin koko loppuelämälle semmoinen tietynlainen suunta, että menetettäisiin tosi paljon, jos ei näitä tämmöisiä matalan kynnyksen mahdollisuuksia olisi. No kerrohan Teemu, millaisen viestin haluaisit lähettää valtakunnallisille päättäjille nyt, jotta liiderin tulevaisuus turvataan? No liiderin tuki on äärimmäisen tärkeää yhdistyksille ja tosiaan niin kuin aikaisemmin kerronkin, että niin kuin tuossa meilläkin niin ei olisi nuo hankkeet, niistä 3 yksikään toteutunut, jos ei liideritukia ja kuinka paljon me ollaan saatu sitten niin tähän meidän yhdistyksellekin lisää aktiivisia jäseniä. 180 on näiden 3 hankkeen myötä tullut uutta ihmistä mukaan siihen meidän yhdistystoimintaan. Että se on todella tärkeää. Ja nämä pienhankkeet varsinkin myös. Meillä on niin 500 000 euron hanke oli se iso ja sitten oli 10 000 euroa ja viimeisin oli 3 000 euroa. Että todella tärkeää yhdistykselle. Ja tällä niin turvataan se yhdistystoiminta näiden hankkeiden myötä, koska se kiinnostavuus ja ne teot tulee niiden kautta sitten. Että lähtee mukaan, että voivat vaikuttaa asioihin ja omaan kylänsä toimintaan ja aktiviteetteihin. Kiitoksia Teemu. Sitten entäpä Matilda? Mitä sinä haluaisit sanoa liiderin tulevaisuudesta päättäjille? No, minä haluaisin kutsua epäileväiset päättäjät meidän kokoukseen oikein lämpimästi ja näyttää, kuinka paljon meillä on niitä nuoria yrittäjiä ja kuinka järkyttävän suuri se määrä on, mitä liiderrahalla rahoitetaan niitä luontokohteita ja virkistyspaikkoja, mitä kaikkea. Kuinka tärkeää se on, että nuoret pääsee itse vaikuttamaan siihen omaan elinympäristöön, kuinka tärkeää se on nuorten tulevaisuuden kannalta. Ja tavallaan se, että kun ajatellaan, että nuoret on tulevaisuus, niin voitaisiin ajatella myös sitä, että nuoret on olemassa myös tänä päivänä, ja ne on tänä päivänä tekemässä niitä tulevaisuuden päätöksiä. Niin se olisi ihan uskomattoman tärkeää, että me saataisiin ne nuoret oikeasti mukaan vaikuttamaan siihen omaan elinympäristöön. Kiitoksia Matilda. Nyt jos katsotaan kysymyksiä täältä paikalta, niin voi myös nostaa kättä ylös, mutta tähän kohtaan minulla tuli itsellä vielä yksi kysymys. Jonkun verran on tällä hetkellä täällä Suomessa ollut keskustelua siitä, että yhdistystoiminta
ei ole ehkä tulevaisuuden toimintaa. Ja mitä mieltä olette tästä väitteestä? Meillä ainakin Muhoksella yhdistys on todella tärkeä toimija. Jos me menetetään tämä yhdistystoiminta, niin se on tosi iso isku koko kunnalle. Että me siis ihan kysytään, mitä toimintaa siellä halutaan, ja sen perusteella sitä toteutetaan. Että kuka sen ottaisi vastuulleen, ja mitkä on ne seuraukset siitä, että lapsille ja nuorille ei tarjottaisi enää sellaista halpaa ja kuuntelevaa leiri, kerho, kaikkia tapahtumatoimintaa. Että varmasti yhdistystoiminta muuttuu tulevaisuudessa, mutta toivottavasti pystytään pitämään ne parhaat puolet kuitenkin mukana. No jos meillä ei olisi vaikka niitä yhdistyksiä, että vaikka kaikki ne toiminnot ajateltaisiin, että olisi kuntien vastuulla, no se ei olisi edes mahdollista, ei kunnilla ole rahoitusta toteuttaa semmoisia, ei kunnilla ole semmoista ehkä yhteisöllisyyttä, että meidän kaikki vapaaehtoiset yhdistystoimijat lähtisivät käyttöön omaa aikaa sitten ikään kuin kunnan tuottamiin palveluihin, niin tavallaan kyllä se, niin kuin mä näen, että se Suomen niin kuin, tavallaan suomalaisten ydinajatus siitä, että itse voi tehdä, itse voi vaikuttaa, niin kyllähän se häviäisi, jos me ajateltaisiin, että meillä ei enää olisi niin kuin sitä yhdistystoimintaa. Ja sitten puhutaan paljon sitä neljännestä sektorista tavallaan, että tehdään pop-up-tyyppisesti. Joo, se on tosi hyvä, sopii joillekin tosi hyvin, mutta kyllä me semmoisen niin kuin systemaattisen pitkäaikaisen kehittämisen, niin mehän tarvitaan niitä yhdistyksiä, niin kuin, että tavallaan se on jatkuvaa toimintaa. Et sitten jos tehtäisiin vain pop-up-tyyppisesti juttuja, niin siinä ei ehkä olisi semmoisia pitkiä kehityskaaria. Nythän meillä on semmoisia yhdistyksiä, jotka alkaa muutaman ihmisen innostuksesta ja niistä kasvaa niin kuin siis tosi laajan joukon yhteisiä juttuja. Että kyllä yhdistyksiä tarvitaan jatkossakin ja meitä jokaista ihmistä siihen, että me saadaan tehdä ja päättää ihan itse. Että meillähän Suomessa on tällä hetkellä käytännössä jokaisessa ikäryhmässä paljon yksinäisyyden kokemuksia. Ja tavallaan se yhteisöllisyyden kokemus, mikä on vähän ehkä kadonnut suomalaisilta ja suomalaisesta yhteiskunnasta, niin sitähän nämä yhdistykset pitää yllä. Ja yhdistykset on tosi tärkeitä toimijoita nimenomaan siinä, että ihmiset saa niitä yhteisöllisiä kokemuksia, löytää niitä uusia kontakteja ja uusia ystäviä ja uusia ihmisiä omaan elämään ja tavallaan sitä positiivista sisältöä omaan arkeen ja vapaa-aikaan. Että jos niitä yhdistyksiä ei olisi, niin tavallaan me kaivauduttaisiin yhä syvemmälle vaan sinne yksinäisyyden ja itse pärjäämiseen kuoppaan, joka ei siis todellakaan ole hyvä kehitys, koska ihminenhän kaipaa aina toista ihmistä. Nyt jos olisi täällä yleisössä ihan paikan päällä tai sitten siellä streamin kautta, niin nyt voisi niitä kysymyksiä sieltä. Mitä te antaisitte semmoisiksi konkreettisiksi vinkkeiksi, että mitä kaikki me paikalla olijat ja streamin päässä olijat ja joskus videonauhoitteen katsovat, niin mitä me voidaan ihan konkreettisesti tehdä, että me saadaan Leaderin tulevaisuus pelastettua ja pidettyä semmoisessa positiivisesti niin kuin esillä tätä asiaa jatkuvasti tässä arjessa? Tuli tässä ensimmäisenä mieleen semmoinen ehkä meille suomalaisille tyypillinen kulttuuri, että pidämme monia asioita tosi tärkeinä, mutta sitten ajatellaan, että kyllä muutkin ymmärtää, että miten tärkeä tämä asia on, että kyllä joku hoitaa tämän asian. Mutta mä ajattelen, että ei nyt ajatella sillä tavalla, vaan ajatella, että me kaikki hoidetaan tämä asia. Eli varsinkin tämä leader-asia nytten, niin kaikkien on hyvä tästä puhua. Meillä kaikilla on tuttavia ja heillä on vaikka minkälaisia yhteyksiä, mistä me ei välttämättä edes tiedetä. Ja se, että kun me kaikki otetaan tämä asia puheeksi, niin silloin se saa sen huomion, minkä se ansaitsee. No niin, juuri näin, että meilläkin on tänään Tupoksessa kyläyhdistys suunnitteluilta illalla, niin ajattelin nostaa siinä esille tämän asian ja että kaikki omissa somekanavissaan tästä viestiä ja myös viestin päättäjille itse eteenpäin tästä asiasta. Ja kun ollaan tällainen maaseudulta, usein ehkä tulee ekaan aina ajateltua, että enhän mä tunne ketään. Mutta kun ollaan maaseudulta, niin yllättäen vähän kaikki tuntee kaikkia. Niin kannattaa olla äänekäs, vaikka tuntuu, että ei siinä mun lähipiirissä ole ketään, joka tähän asiaan voi vaikuttaa. Mutta siinä sun lähipiirissä voi olla joku, joka tuntee jonkun, joka voi tähän asiaan vaikuttaa. Se, että ollaan kaikki äänekkäitä, auttaa jo paljon. Joo, ja yksi asia, minkä mä oon huomannut, niin kyllä meidän kansanedustajat oikeasti lukee ne viestit, mitä heille lähetetään, niin mä voisin kannustaa vaikka jokaista etsimään sen lähimmän meidän alueen kansanedustajan ja laittamaan sinne suoraa viestiä siitä, että halutaan
rahoitus myös jatkossa hyvin laajana, niin kyllä jos sinne kansanedustajalle menee vaikka 2000kin viestiä samasta aiheesta, niin kyllä se jo herättää heilläkin sitten kiinnostusta. Oma kokemus on, että Leader on niinku parasta siinä, että se näyttää niitä konkreettisia tuloksia ja hyötyjä kullekin yhteisölle. Esimerkiksi mun oma henkilökohtainen suosikki, konkreettinen tulos on tämmöinen lähiliikuntapolku kautta metsäpolku, joka kunnostettiin sitten Leader-hankkeella tämmöiseksi kunnalle tosi yleiksi ja nykyään tosi suosituksi. Mä haluaisin kysyä, että onko teillä kellään tämmöistä mieleen nousevaa, ehkä semmoista lemppari konkreettista tulosta, jotakin hanketta, projektia, vaikka liikuntapaikkaa tai tapahtumaa, joka olisi onnistunut pelkästään Leaderin ansiosta, ja jos on, niin mikä se on? No nyt vähän tällainen itsekäs vastaus, mutta alussakin vähän puhuin siitä, että hain rahaa melkein 10 vuotta sitten yrityskokeiluun. Ja siinä vaiheessa oli melko monta palikkaa, että jos ne ei olisi osunut päällekkäin niin kuin ne olisi, niin mä en tänä päivänä olisi yrittäjäksi lähtenyt. Että siinä vaiheessa oli totta kai yhdistyksen tuki toki tärkeää, mutta myös se nuorisoliider rahoitus, että pääsi kokeilemaan sitä yrittäjyyttä. Jos kumpikaan näistä palikoista ei olisi ollut siellä, missä ne oli, niin mä en tiedä, mitä mä tänä päivänä tekisin, mutta mä olisin jotain ihan muuta, ihan toisella alalla. Musta ei varmaan yrittäjää olisi tullut. Joo, no on kyllä hankala ehkä vastata mitään yhtä yksittäistä, niitä on nimittäin niin paljon, mutta mä itse tykkään paljon kulkea luonnossa ja retkeillä, ja kyllä täytyy sanoa, että aina semmoinen lämmin läikähdys tulee sydämessä, kun näkee sieltä laavuseinästä, että tämä on Leader-rahalla kunnostettu tai muuta, ja tavallaan se määrä on tosi iso, niitä on ihan tosi paljon, ja sitä jotenkin huomaa, suosittelen lämpimästi kaikkia tutustumaan, kun liikutte luonnossa, katsomaan, että kuinka paljon siellä on oikeasti sitä Leader-rahoitettua virkistyspaikkoja ja muuta, se on ihan valtava määrä, ja se tavallaan hyöty on käytännössä ihan joka ikiselle ihmiselle tosi iso. Tupokseen kunta teki semmoisen maastopyöräreitin, ja heillä ei ollut sitten mahdollisuutta pitää sitä täysin kunnossa ja niittää, niin tämä 3. hanke, mikä me tehtiin, niin kohdistui näihin niittovälineisiin, ja alettiin pitämään sitä maastopyöräreittiä sitten kunnossa, niin se on nyt ajettavassa kunnossa se reitti ja kaikille käytössä, niin tämmöisiäkin mahtavia juttuja tämän Leaderin kautta toteutuu, ja sen kautta saadaan myös tulovirtaa kyläyhdistykselle tulevaisuudessa, että päästään niittämään sitä talkootöillä, niin hieno juttu. Ja myös se lähivirusalue, mikä rakennettiin, Tupoksessa ei ollut pulkkamäkeä, niin se ensimmäinen hanke, niin siihen tehtiin semmoinen pulkkamäki ja kuntoportaat tosiaan, niin kuin kerroin, ja frisbeegolfirataa ja laavu sinne alueelle. Tämä esimerkki ei ole Pohjois-Pohjanmaan eikä muistaakseni Kainuunkaan alueelta, kuitenkin Leader-ryhmän projekti tai rahoittama projekti, niin kylällä oli ongelma se, että mopopojat rälläsi siellä ja häirihti sitä koko yhteisöä sitten sillä kovalla äänekkäällä ajollaan, ja siinä sitten pohittiin niitä vaihtoehtoja, että no mitähän tälle nyt sitten pitäisi tehdä, niin päädyttiin onneksi niinkin fiksuun ratkaisuun, että päästään yhteisen pöydän äärelle niiden nuorten kanssa ja kysytään, että no mikä on tässä tämä homman nimi, eikä menty vaan huutamaan sinne, että menkää pois täältä, vaan otettiin porukka yhteisen pöydän äärelle ja keskusteltiin tästä aiheesta. Ja lopputulemana tässä oli sitten se näillä nuorilla mopoilijoilla, että kun heillä ei ole mitään paikkaa, missä olla ja kokoontua ja missä tavata toisiaan, että he sitten ajankuluksi ajaa siinä kylällä. No tähän sitten alettiin ratkaisuksi, tämä kyläyhdistys haki paikalliselta Leader-yhdistykseltä, hitsikin en muista sitä nimiä, mutta shout out heille. Eli he sitten Leaderiltä haki rahoitusta siihen, että rakennettiin tämmöinen iso kota sinne niin kuin kyläalueen reunamille. Ja se rakennettiin yhdessä niiden nuorten kanssa, se suunniteltiin ja mietittiin ja haettiin rahoitus siihen, että minkälainen sen pitäisi olla ja miten se niin kuin palvelisi sitten sitä nuortenkin käyttötarkoitusta. Ja nuoret oli mukana sitten tosiaan sitä rakentamassa, ja se kylällä rällääminen ei se nyt tietenkään loppunut, mutta että huomattavasti väheni kuitenkin, kun nyt niillä nuorilla oli semmoinen selkeä paikka, missä olla ja viettää sitä aikaa yhdessä. Ja tietenkin siitä nyt hyötyy koko kyläyhdistyskin siitä, että siinä oli kaikille nyt semmoinen tulistelupaikka ja retkipaikka sitten siitä laavusta sitten. Eli tämmöisiäkin ihan konkreettisia asioita saadaan sitten
kun pysähdytään ja kysytään, että no mikä se tarve voisi olla, niin saadaan tämmöisiä hienoja juttuja. Asia, joka mulla tuli mieleen, niin ei ole välttämättä kauhean tuore, se on osittain mun lapsuusmuisto. Paavolassa on siis tämä Ruokolahden lava, ja mä muistan, että mä oon joskus nähnyt siellä tämmöisen kyltin, missä puhutaan jostakin liideristä ja nousevasta rannikkoseudusta, ja minä en ymmärtänyt yhtä, että mitä se tarkoittaa. Mä joltakin kysyin, eikä se joku osannut mulle vastata, ja nytten on itse siinä nuorisoseuran toiminnassa mukana, ja on kesäisin aika paljonkin siellä lavalla. Nyt mä näen sen saman kyltin ja tiedän, mistä on kyse, ja en tiedä, mitä he on siinä lavassa kehittänyt, mutta se on ihan tosi tärkeä paikka kylälle. Eli Paavolan kylällä, jos kulet kesäiltana, niin ei siellä kylällä välttämättä ole ketään. Mutta lauantai-iltana, jos sinne lavalle meet, niin siellä saattaa olla 200 ihmistä tanssimassa. Että se on semmoinen paikka, mistä Paavola tunnetaan. Joo, mä itse mietin vähän, että voinko nostaa mitään esille. Kaikki ovat rakkaita lapsia, joita ollaan rahoitettu, mutta kyllä mulla ehkä viime vuosilta nousee Pyhäjoelta se vanha pappila, joka oli siellä aika surkeassa kunnossa. Siellä ei oikein tapahtunut mitään. Ja sitten sinne tuli semmoinen aktiivinen toimijajoukko. Siellä on osuuskunta ja siellä on semmoinen Villihanhi ry-yhdistys. Ja nyt siellä yhtäkkiä onkin ihan hirveästi kulttuuria. Siellä on sellaista residenssitoimintaa. Sinne on tullut yrittäjyyttä. Siellä on elokuvakesää. Niin kuin mun mielestä ihan loistava esimerkki siitä, että miten niin kuin muutaman ihmisen joukko saa rakennettua siihen ympärilleen sitten semmoisen yhteisön ja tekemisen meiningin, että siellä on meno muuttunut ihan täysin. Sitä haluan vielä viimeisen itse oman asian tähän sanoa. Mä haluan, että ajattelen, että nuorisoliider tai liider yleisesti on vähän niin kuin paljon maailmalla puhuttu tällä hetkellä oleva polttoaine. Elikkäs kyllä eihän sitä ole ollenkaan ehkä ajatellut muutama vuosi taaksepäin, että se olisi ongelma, kun se on vaan, jota menee auton tankkeihin ja sitten auto liikkuu tai se voi olla mahdollisesti lämmiten, mutta nyt kun tulikin yhtäkkiä maailma muuttui ja polttoaine väheni ja sen hinta nousi, niin ollaankin isossa ongelmissa, mutta ajatelkaa sama tilanne, mutta liideri, että nyt kun liideri on tällä hetkellä niin itsestäänselvyys jollain tavalla, nämä kodat, nämä polut, nämä tiet, pienet yritykset, tämmöiset näin, mutta sitten jos se katoaisi täysin, niin kyllä me oltaisiin pian ongelmissa. Päivän aikana on tosiaan noussut esiin vahva viesti. Leader ei ole vain rahoitusinstrumentti. Se on tapa rakentaa elinvoimaa paikallisesti ja tarjoaa aitoja mahdollisuuksia vaikuttaa oman kotiseudun asioihin. Ja juuri tätä aitoa osallistumista maaseutu ja etenkin me nuoret tarvitaan. Seuraavaksi Saija Fingerus tulee vetämään päivän Annin yhteen ja pohdimme, mitä voimme tehdä liiderin tulevaisuuden eteen. Saija, ole hyvä. Meillä on ollut tosi hieno päivä tässä ja ajattelin, että nyt on meillä aika vähän vetää yhteen tätä päivän antia, mitä kaikkea ollaan saatu kuulla. Ja tässä haluaisin vielä kiittää kaikkia, jotka on ollut meitä kuulemassa. Että merkkaa tosi paljon, että teitä on täällä paikan päällä ja siellä linjoilla. Ja kiitokset vielä Hanna-Leenalle, joka tuossa aikaisemmin puhuu meille autosta käsin, että oli tosi hienoa saada myös kansanedustajia tähän meidän lähetykseen mukaan. Ja niin kuin tässä päivän aikana on huomattu, niin leader-toiminta on maaseutuun vahvasti vaikuttava tekijä. Ja monesti tavallaan se leader-toiminta jää puheessa taustalle, että asioita tapahtuu, mutta välttämättä leaderistä ei puhuta niin paljon. Se ei välttämättä leader-toiminta ole monellekaan kovin tuttu asia, eikä monikaan tiedä, mitä kaikkea se pitää sisällään. Mutta tänä päivänä ollaan saatu aika hyvä kattaus, että mitä kaikkea siihen kuuluu. Ja erityisen tärkeää on nyt huomata se, että ne paikalliset järjestöt ja yritykset, joita Leader tukee, niillä on tosi suuri merkitys paikallisesti. Mä oon itse ollut Norsun toiminnassa mukana jo yli 6 vuotta, ja tänä aikana on pikkuhiljaa tutustunut eri toimintoihin. Minulle Leader on tarkoittanut semmoista konkreettista mahdollisuutta vaikuttaa, ja etenkin niin kuin meidän oman alueen kehitykseen. Leaderissä kuullaan paikallisten nuorten mielipiteet, ja toimintaa kehitetään niiden pohjalta. Mä kerron nyt teille esimerkin tästä. Eli meillä on täällä moneen otteeseen käynyt Riikka Kylmäoja lavalla. Ja Riikkahan ei ole aina ollut meidän porukassa mukana. Ja meillä oli aikaisemmin silloin, kun mä oon liittynyt tähän nuorisotyöryhmään, niin Erja vielä veti meidän toimintaa. Ja mulla on jäänyt hyvin mieleen yksi ilta, kun meillä oli Norsun toimistolla kokous. Ja eihän me siinä, mä en edes tiedä mikä sen kokouksen oikea idea oli, mutta ilta meni siihen, että me kerrottiin Erjalle, että mikä kaikki on pielessä ja mitä me haluttaisiin muuttaa. Ja siinä meni sitten jonkun aikaa eteenpäin ja me saatiin Riikka. Ja se oli itselle semmoinen, että oho, nyt joku kuunteli mitä me sanottiin.
Ja oikeasti niin kuin tosi iso juttu, että tulee tämmöinen niin kuin kokonainen työntekijä. Ja jos nyt oikein muistan, niin Riikalla on jo toinen hanke meillä menossa. Eli tämä on semmoinen tosi iso esimerkki, että miten meidän ääntä on kuultu. Ja niin kuin tänä päivänä on nähty, niin Leaderillä on maaseudulla tosi paljon erilaisia tehtäviä. Ja me ollaan kuultu hallitusten toiminnasta, nuorisotyöryhmien toiminnasta, kansainvälisestä toiminnasta ja Leader-ryhmien omista hankkeista. Ja mä huomattaisin, että tämän tapahtuman järjestämiseen on osallistunut vain 4 ryhmää. Ja meitä on Suomessa 53. Mutta niin kuin tässä on varmaan tullut jo ilmi, niin tämän 6 vuoden aikana mä oon nähnyt, miten Leaderin toiminta kehittyy jatkuvasti. Ja hankkeet ei ole ihan tuulesta temmattuja, että ne perustuu edellisille hankkeille ja hankitulle tiedolle. Ja toiminnassa huomioidaan aina ne maaseudun paikalliset tarpeet. Leaderin toiminnassa pyritään reagoimaan niihin maaseudun tarpeisiin sillä tavalla, että ne otetaan mahdollisimman hyvin huomioon. Että pystytään perustamaan niitä uusia yrityksiä ja kehittämään entisiä ja etenkin paikallisesti tärkeät yhdistykset voisivat jatkaa heidän toimintaansa. Tällä hetkellä Suomessa on nuorten vähän vaikea työllistyä, siitäkin ollaan tänään puhuttu, mutta tähänkin, jos Riikan uusi hanke toteutuu, niin tullaan Norsun alueella vastaamaan. Ja nykykehitys on se, että yhdistysten toiminta hiipuu, koska vastuu toiminnan jatkumisesta on jäänyt muutamien harteille. Tähän vastataan sitten tällä Harrin jaksamisen jäljillä hankkeella. Maailman tilanne on yleisesti levoton, ja tähän vastataan sillä, että nuorille tarjotaan turvallinen paikka vaikuttaa asioihin. Maaseudun fyysistä ympäristöä kehitetään, ja kylien ympäristön kannalta tärkeitä rakennuksia korjataan. Tämä kaikki onnistuu Leaderin tuella, ja me ihmisten jaksamista tuetaan sillä, että kehitetään eri toimintoja maaseudulla. Mä toivon, että tulevaisuudessa Leaderien toiminta jatkaa edelleen kehittymistään ja yhä useampi Leader-ryhmä mahdollistaa nuorten vaikuttamisen. Mä toivon, että Leaderin omia hankkeita kehitetään edelleen ja kansainvälistä verkostoitumista jatketaan. Mä uskon, että Leadereillä on mahdollisuus saavuttaa. Meillä meni valot pois. Jos Leader-toiminta päättyy, niin valot sammuu. Ja silloin pitää miettiä, että mitä kaikkea meillä jää toteuttamatta. Kuinka moni pienten yritysten, yhteisöjen tai nuorten hanke jää toteuttamatta? Kenellä on oikeasti voimavarat kehittää maaseudun alueita? Me Leader-toiminnassa mukana olevat nuoret ollaan koottu tämä tapahtuma, koska me ajatellaan, että kun Leader-toiminta päättyy, niin maaseutu menettää paljon. Siksi me kysytään nyt teiltä, että mitä yhdessä voidaan tehdä, että saadaan tämä Leader-toiminta säilymään. Ja mä nyt pyydän teitä laittaa valot päälle, koska me ei olla vielä tässä synkässä tilanteessa. Ensimmäinen kysymys, mitä jokainen voisi miettiä, on, että mikä tekee Leaderistä minulle tärkeää tai säilyttämisen arvoista? Mun mielestä Leaderistä tekee säilyttämisen arvoisen se, että oikeasti me kaikki ihmiset, jotka täällä ollaan nyt, niin me ollaan se Leader. Siis että tämä on oikeasti ihmisten oma juttu. Tämä ei tule mistään ylöspäin, vaan tämä on jokaisen meidän oma juttu. Mä ajattelen, että mikä tästä tekee säilyttämisen arvoisen, niin kuten tuolla ilmapallossa lukee, että Leader ihmisten kokoisilla ideoilla, niin mä ajattelen, että Leader on ihmisen näköinen. Se on sen näköinen, kuin ihmisetkin oikein on. Se on sen näköinen, minkä näköinen maaseutu sen ympärillä on. Se on sen näköinen, missä se toimii. Se on joka paikassa erinäköinen. Se näyttää siltä, kuin mitä se toimivat ihmiset oikein on. Maaseudulla me ei voida keskittää kaikkea kehitystä ja eteenpäin menoa ja elinvoimaa pelkästään suuriin kaupunkeihin ja kasvukeskuksiin, vaan me voidaan olla täällä maaseudulla myös oma kasvukeskuksemme niin sanotusti. Ja se, jos mikä on tärkeää, ja just tuo, mitä Riikka ja Jaakko tuossa sanoikin aikaisemmin, että kun se on ihmiseltä ihmiselle ja tässä alueella konkreettisesti sitä kehitystä, niin se on ihan valtavan tärkeää, ja me ei varmasti kukaan haluta, että ne valot sammuu, koska tästä on meille täällä alueella ja kaikilla Leaderi-alueilla niin tosi iso merkitys. Esimerkiksi me ollaan nuorisovaltuuston kanssa haettu ainakin pariin kertaan tätä Leader-rahoitusta ja ollaan sillä niin kuin mahdollistettu tämmöisiä juttuja, niin kuin esimerkiksi sellaista open stagea viime vuonna. Tänä vuonna taas ollaan semmoista järjestämässä, että se oli tosi hyvä niin kuin pääsi nuoria esiintymään ja siellä oli bändejä ja siinä oli sitten niin kuin palkintoja ja siellä yksi esitti esimerkiksi runoja ja oli tämmöistä, niin kuin, että se on niin kuin tosi merkittävää kyllä. Tärkeintä tässä siis,
merkityksestä on se, että tämä ei ole vaan niinku joku tapa toimintaa niinku tuolta tai täältä. Se on kuitenkin 99% Suomen pinta-alasta ja onko 96% kaikista Suomen kunnista. Eli puhutaan ihan niinku tosi kokonaisesta kansallista verkosta ja toiminnasta ja juuri painottaen sitä, että miten alhaalta ylöspäin se tapahtuu ja miten ainutlaatuista se sellaisena on. Että miten Leader voisi näkyä teidän omissa verkostoissa? Niin, mä itse olen muussakin vaikuttamisessa mukana kuin tässä ja osalla myös esimerkiksi puoluepolitiikassa. Siellä näkyy paljon sitä, että meillä on eri puolueissa on eri arvot ja kannat ja tämmöistä, niissä paljon väitellään ja taistellaan tällä tavalla myöskin. Mutta mikä mulla itsellä välittyi aika hyvä juttu, kun juteltiin ja soiteltiin kansanedustajille, eri päättäjille tämmöisille, moni on eri puolueista tämmöisistä, mutta mikä oli semmoinen yhteinen asia, mikä välittyi, oli se, että kaikilla oli yhteinen huoli tästä aiheesta. Ja se oli semmoinen, mikä yhdisti jokaista puoluetta, jokaista päättäjää oikeastaan, kehen yhteys saatiin. Että ei tullut yhtäkään semmoista, että joo, se voi jättää pois. Vaan se yhdisti. Joten mä näen, että omalla tavallaan Leader voi olla yhdistäjä niin tuolla tasolla kuin sitten vaikka yhdistysten, yritysten tai vain ihan meidän juuritason ihmisten kanssa. Että sillä tavalla. Kyllä, tuo oli tärkeä pointti. Tämä Leader tavallaan, vaikka se on tärkeä osa maaseutupolitiikkaa, niin ei ole minkään yhden puolueen pääasia, vaan se yhdistää meidät kaikki. Ja kaikki, joille maaseutu on tärkeä, niin silloin myös Leader on tärkeä. Ja seuraava kysymys on, että kenen olisi hyvä tietää Leaderistä? No tämän päivän jälkeen ehkä ajattelisin, että ihan jokaisen on hyvä kuulla Leaderistä. Tämä Leader vaikuttaa niin moneen yhteisöön ja henkilöön. Se vaikuttaa kaikkiin maaseudun asukkaisiin, yhdistyksiin, yrityksiin ja nuoriin. Et on vaikea keksiä henkilöä, johon Leader ei ollenkaan vaikuttaisi. Ehkä jostain ydinkeskustasta. Yes, kiitos. Vähän komppaan kyllä Elinaa ja mitä olen monta vuotta ollut mukana Leaderin toiminnassa, niin aina sitä huomaa, kun menee uuteen paikkaan tai tapaa nuoria yrittäjiä tai muuta, niin kun kysyy, että tiedätkö mitä on Leader-toiminta tai tiedätkö miten voit hyötyä siitä, niin hyvin harva loppujen lopuksi tietää. Sitä saa tosi paljon siis kaikkien näiden vuosien jälkeen, mitä mäkin olen ollut toitottamassa tätä Leaderin ilosanomaa, niin edelleen sitä saa toitottaa kyllä kovalla äänellä. Ja edelleen löytyy nuoria, jotka ei oikeasti tiedä, miten paljon ne vois hyötyä siitä tavallaan omissa yhteisöissä tai vaikka oman yrityksen perustamisessa. Niin tavallaan se, että niissä yhteisöissä, missä me ollaan mukana ja niitä ihmisiä, joita me kohdataan, niin olisi äärimmäisen tärkeää, että niillekin kerrottaisiin tästä tavallaan mahdollisuudesta aina tilanteen tullen ja tekisi sitä semmoista piilomainontaa vähän välillä, jotta tavallaan jokainen ihminen, joka on maaseudulla ja haluaisi tehdä asioille jotain, niin tietäisi, että on olemassa tämä mahdollisuus. Voin kyllä samaistua tuohon, mitä Matilda kertoi, että on välillä saanut selittää, että musta tuntuu, että mä oon monesti selittänyt, että mä oon menossa jonnekin norsuhommaan. Ja aina kysytään, että voisitko vielä selittää, että mitä sä oikein teet siellä? Näihin kysymyksiin saa aina vastata, mutta ihan ilolla on vastannut, että miten voisitte hyödyntää omia verkostoja siinä, että autatte Leaderia tässä tilanteessa? Tuossa tauolla juteltiin hyvin yhden täkäläisen maakunnanhallinnon ihmisen kanssa ja siinä tuli tosiaan mieleen se, että kuinka hekin voi tätä asiaa viedä eteenpäin ja niitä verkostoja, mitä esiin tuolta Kainuun liiton puolelta tunnen, niin kyllä varmasti haluaa olla heihin yhteyttä tämän tiimoilta ja sanoa sitten vaikka muiden asioiden yhteydessä sitten erilaisissa tilaisuuksissa nykäistä hiasta ja laittaa sähköpostia. Täällä on paljon aktiivista porukkaa mukana ja jollakin tavalla, tämä maailma on hyvin pieni ja periaatteessa ihan sama mistä päin täältä oli porukka tulossa, niin jonkun kautta joku tunsi toisen. Joku tuntee lehden, joku tuntee päättäjiä Kainuusta, joku tuntee kansanedustajia, kaikilla on verkostoja. Se aluksi tuntuu, että ehkä mä tiedän vaan muutaman mun kaveri, mutta lopulta joku sun kaveri voi olla kansanedustaja, joku sun kaveri voi olla sieltä medialta tai joku voi olla jostakin ihan muualta. Mutta lopulta hyvin pieni askel voi muuttua lopulta aika suureksi. Eikä se sitten, kun monesti tuntuu ehkä siltä, että no en mä nyt viiti pyytää sitä, mutta
lopulta se pieni viittiminen, se lopulta pieni pyyntö, joka voi olla hyvin niin kuin suunnattu itselle, voi olla toiselle hyvinkin pieni asia, mutta joka voi olla isollekin yhteisölle hyvin tärkeä. Tästä haluan kertoa esimerkin, että meidän nuorisoporukka, joka tätä tapahtumaa on kasannut, niin he on ottanut puhelimen kätteen ja käynyt kansanedustajia läpi. He on soitellut kansanedustajille ja kuntapäättäjille ja nuorisovaikuttajille ja se on tosi hieno juttu. Mä itsekin muutaman puhelun soitin ja se ensimmäinen oli vähän semmoinen adrenaliinitesti, mutta seuraavalla viikolla soitin sitten varmaan 10 lisää. Mutta se on semmoinen, että siitä kun lähtee, niin siitä se sitten kyllä lähtee vauhtiin. Ja olen kyllä tosi ylpeä siitä, että miten meidän nuoret on uskaltanut ottaa vaikuttajiin yhteyttä. Ja kannustaisin, että jos meidän nuoret tähän pystyy, niin mä ajattelen, että kyllä aikuisetkin voisi ottaa haasteen vastaan. Olisiko jollakin vielä meille kysyttävää? Nyt saa kysyä mitä tahansa leader-toiminnasta. Meillä on tosi paljon osaavaa porukkaa paikalla. Meidän toiminnanjohtaja haluaa kysyä. Mä en kyllä tiedä, osaako minä ainakaan vastata tähän kysymykseen. Mä en ehkä halua teiltä nyt kysyä mitään, mutta mä haluan nyt, että saadaan tähän julkiseen striimiin siis tosi iso kiitos teille kaikille nuorille, jotka olette olleet tätä järjestää. Mä oon ihan älyttömän ylpeä teistä. Tosi hienoa työtä teette. Kiitos. Lämmittää se, että saadaan hyvää palautetta siitä, mitä me tehdään. Ja se on ollut varmasti meille kaikille tosi tärkeää, että täällä on ollut paikalla porukkaa ja striimiä on seurannut porukkaa. Ehkä se syy, miksi me haluttiin tämä tapahtuma järjestää, miksi sitä on aluksi ehdotettu, on se, että me ollaan itse saatu liideristä ihan hirveästi ja me nähdään itse se merkitys. Ja me ainakin nähdään ihan tosi iso riski siinä, että mitä me menetetään, jos tätä liideriä ei enää olisi. Ja haluan sanoa meidän kaikille nuorille, jotka tätä on ollut järjestämässä, että teistä tämä asia ei ainakaan jää kiinni. Että mä uskon, että te olette tehnyt kaikkenne. Ja voitte siitä olla ylpeitä. Kiitos teille kaikille osallistumisesta sekä täältä paikan päältä että myös linjojen kautta. Kiitos myös teille, jotka jälkikäteen katsotte tätä tallennetta. Se on kaikille meille suuri asia. Ja erityiskiitos vielä meidän juontajien puolesta koko meidän nuorten tiimille, jotka ovat olleet toisella tavalla tai toisella tämän tilaisuuden suunnittelussa ja toteutuksessa mukana. Ja nyt me haluttaisiin vielä kutsua teidät kaikki nuoret tänne lavalle meidän kanssa. Kiitokseksi. Tahdomme tosiaan kiittää kaikkia näitä mahtavia nuoria ja totta kai myös kaikkia muita hallituslaisia ja kaikkia muita, kun tähän paikalle pääset, sekä myöskin striimin järjestäjiä. Kiitos suuresti siitä, että pääsitte paikalle. Ja totta kai Limingan kuntaa, joka esimerkiksi antoi tämän tilan meille hyvin nopealla varauksella ja hyvin avoimesti. Joten kiitämme teitä kaikkia ja varsinkin teitä. Kiitos suuresti. Ja pientä aplodit tähän kohtaan.